Prossimo, settara. You just switched channels. Nyt on Ukrainan peltopär. Miten tää lennetään? Altitude. Altitude. Vittu mikä alue nyt. Älä ole mitään. Sitä lentää apas. Onko? En mä tiiä, mulla on vain 38 rakettia. Altitude. Minä osaan vittu lentää. Vittu. Riitäs nyt. Ei siinä ole vapaat. Tuora alas vaan. Nostaa sille, että mä lennän. Kuulostaako HK? Tuo pardonis. Onko sä tuossa Uralissa? Mä nousen. Ei, no Uralissa.
vittu autohon värinä sun? Miks mä näin sen työpäivälle taas? Mitä teet? Tikkaa! Meitä ammutaan! Mä oon vittu työpöydällä kommentti tänne. No vittu auton väri päällä, se on lehtää. Ota se pois! Instrument. Failure. Oli se pois, mistä mä ammutan. Engine 1. Ja mitä vittua? Engine 2. Ei oo maailmaa. En saa vuotta. Ei tuo on kumassa tuollainen auto. Mikä me tässä ammuu? Ja mä tiedän jonkun ison vehkeen, mä räjäytin jo. Ei oo. Kyllä tutkit sen vesillä toi. Pitää vaan etsiä, että mitä täällä on niin jotain, joka on paiko. Ei palaa. Ampuu meitä. Ammu se! Mistä? Tuolla. Lähtää. Failing. Tail rotor damaged. Tail rotor damaged. Main rotor damaged. Vähän vitun kovan maa. Warning. Altitude. Se oli silta vittu vastas, kun mä olin apaas ja häpäreillä. Ei vittu. Mä mietinkin, miksi se osui niin saatana hyvin. Onko lentohärvelit on perseestä? Voi osaa käyttää. Vittu, melkein krässäsi heti sen kopterin, kun siinä oli joku autohoveri päällä. Ei vittu. Että miksi vitussa se ei manoo verran mihinkään. Olis se kun pappi apas. Tuntuu, että se löytäkin ihan vitun kankkeen. Toi taisi olla just kyllä se on. Se pappi vei. Onko mä se silkäversi, mikä tappu me? Onko mä lasken laskuvarrella puskaa? Onko mulla on periskooppi, että oh vittu tosissas. No millä mä käytän tykkäs? Onko mulla granaatti? Mä kuolen johonkin, mä en tiedä mikä mua ampuu. Ei tuu niinku mitään efektiä, mä oon vaan haavoittunut. Tuolla ranaatti jätkä! Jes! Kommentsit, että mä suolasin periskoopin kanssa jonkun. Vittu. Mä juoksin jostain aukean. Okay. Sirkakin despawns vaan. Onko reilu? Mä en tiedä ku vilkkäätti tontti. Jätkä mitä mä otin Rensileitä despawnissa. Ui ui, Renseli boksi tulossa. Ehkä toi halko, nyt mulla on periskooppi sijastaa M16 yhden lippuna. Ai niin, se pitää nuustaa minä juttu, voi vittu. Ai. Tätä paskaa johonkin OK, ei kiinnosti. Tää on kyllä melkein assetin raiskausmaasta. Ja vähän. Kui vittu spawn vehik. Anna jotain.
vittu tää on? No, tätti joko. Onko se on nyt Apache? Eiku toi on nyt on Cobra. Onko mun on Bradley? Onko joku palain Stingerillä jotain? Ui vittu sumu. Vittu mikä sumu. Tulisitko mä sen räiskäysassetin? Et enää mitään. Onko sumu vai? On. Mä sain vittu Bradley ja tuli hirveä vitun sumu kommentit tälle. Mä katon muuten Foranea on pari tehtävästä valmiiksi. Mä oon jo kattonut aika hyvin tehtäviä valmiiksi. No mä katon kanssa, se on nyt ainakin yksi Ryken tehtäviä semmos pelata. Mä katon vähän Begetovin tehtäviä, mitä vois pelata. No mutta se on niitä paljon vanhempia, niin pelataan niitä. Mutta Begetov. No sillä väli. Se on ihan hyvä. On se hyvä kartta, mutta se, että siellä tarkistetaan tehtäviä vähän väärässä järjestyksessä, niin ei hyvä. Mun mielestä on ihan hyvä, että täältä on uutta karttaakin. Mä pelaan tää uusi kartta puhkeen, että tarvii enää pelata ikinä. Niin. Nee. No siis me ei ollut kertakaan pelattu sitä viikkopelessä, että ihan hyvä tästä. Niin, no ahterihan sille tekee jonkun tehtävän, niin voisi sitten varmaan kukaan. Mitä? Ahterihan siinä on tehtävä, että voisi kokea. Niin, Väyrynen kanssa. Missä vitussa kaikki on? Mä tässä on reaktoreen. On kans hieno sikkivääri koko tähtäin siihen. Onko meillä Marksman teen sen kivääriä. Asuntisi. Mulla on ihan sama. Päätä ei ole mitään aikaa. Se on joku konetykki, joka ampuu. Onks sä? Eh. Ajattelin mä edes tuhoa sitä. Ku iso toi buffi päivä? Aika pieni. Ku pari gigaa. Onko niin? Oli toi sitten tässä. Mitä vittu tuolla on ristinä? No se Cobra. Kyllä on Cobra nähty. No joku lentävä ei ääni oli Cobra. Mä topi ja tuli perseeseen. Cobra lentää mun yliin. Cobra lentää. On kyllä hyvä laitos. Mä teko kyllä ampua maperseeseen. Tulen silturin ampua Cobraa tota kivärillä. Nyt on Pemarikola ja tästä mä oon tuhotessa. Verää ja kuitua auton takana. Ai niin, ostaa minä voi loppua. Pitää varaa silläkin. Hei, kenen? 1, 2, 3, 4, 5 kuutta slottiin sinä vissiin kouluta tänään, että se voi ammu Bradley. Että tuota, tiedätkö? Painaa ammu Bradley. Tuntematon sanoa sitten mulle vaikka chatissa tai jossa kummalle puolelle sinä haluat, niin että ei tullu sanoa sitä. Meette mihin meette? No me mennään sitten, Alpha Kingiksi kaikki. Kyllä. Onko se vielä rosvosektori, että liian kovan paikalla ja rupee tulee paskaa niskaan?
Eiks mulla vaan savukranaatti ja mun granaatti heittää mitä vittua? Vittu mikä suolaus. Miks täällä on ammoja voidaan granaatti heittämällä savuja nyt randomisuun? Miks se saa? Raimo, mitä vittua sä teet? Mä olen sun maulussa piilossa, hänen takaa tulee jatka. Vittu raimo, niin mä katon 150 sivuja. Nää. Mä olin tohon puskaan just. Panekka. 150 sivuja. Ensin tänne mä oikealle nää lähemmät puskat. Sieltä, just siinä. Erittäin, mitä se ei kuollut? Siihen se juos. Saanko mennä vähän enemmän oikealle? Joo, se on tuolla 280 sivuja. Mitä? Tämä on puhukaa juttu. Siitä eteenpäin on. Se kuoli jotain. Nyt se on sama suurkoppi. Mun Cobra ei itellä, osuikaan. Mikään tästä räjäytäytely Bradleystä on vitun hirveä tällä zoomilla. Kopteri 220. Osu Cobraan. Sainkohan me sen? Ei vittu, se lentää vielä. Vitin Cobran. Osuin taas. Nyt se tippuu kyllä. Jes, kun mä näen Cobra. Ei se tippuu, mitä vittua? Putoshan se. Putos, okei okay, hyvä. Se on PRDM, 355 suunta. Mikään. Tässä on joku muuten bugattu ase, niin mä tää... Se menee jättää. 93 digits on näkymätön... Mitäs tekee? IT-laite. Tormen on kuskina. Kuka meillä on kuskina? Kuka on vittu? Haluatte se on vittu kuski? Mäyrynen. Älä ammu, tikka, se on minä, se on minä, älä ammu. Miks väyrynä haetaan vähän helvettiä? Kamala Pureani. Kuole Pureana! Kuolataan HN. Tulee muuten Merlini. Merlini lentää tossa. Varo! Vitu tikka. Päässyks se Merlini meihin? Mitä vittu tapahtuu? Mikä tuo se on mitä mä ammun? Jos sä sitä vaunua ammut, niin se oli TRDM naamaisen. Joku jätkää tänne singalla, onko se tuoli? Seuraava tänne jätkää on tuolla talossa, on vielä 305 suunta. Näistä taloa. Tuli. On nää vitun termalit, niin ei täällä nää vittuakaan. Talo ei oo kirkki. Mä en oo täällä! Missä? Apua! Vittu tikka, mä olin ampumassa tuntemat maan. Mä laskeudun teidän alle Kessin kanssa, siinä ei ole sitä panosta. On aika hektistä kyllä. Oi, mä oon sukassa. Miks meidän driveri ei täällä kanavalla? Sain sut, mitä vittua? Kommentit tuntematon. Joo. No. Ees nähny sua ammu ihan randomilla vaan. Sammut sit taloon kohti. Joo. Sä sanoit, että sä oot siellä, niin mä tiesin, että sä oot siellä. Muuten jos sit ees tiennyt. Kyllä. Miten me ollaan vieläkin hengissä? Se lapatsi. On.
suolaus. Ai vittu, bralli vaan suolaa. Kyllä. No se sanoi, että melkoinen suolaus. Olisiko 20 tappoa tullut jo? On tässä vielä 3 minuuttia aikaa. Pian myös. No on. Urean pilas mun suolauksen. Mä oon sorry nyt. Pelit alkaa pian. Hulaavi. Prioriteetit kuntoon. PR-pelaaja Hulaavi. Mumble BT Hulaavi. Hokser. On se sama. Oliko se Mumble BT? Hokser. Ai, Prime Reality. Niin, se Hulaavi. Vai oliko se ODS? Niin, mikäs oli nyt tuntematon se Ryge-tehtävä? Mikäs vittu sen oli? Katon, että se ei oo ihan paska sitten, jos autan sitä pelata. Mä en tiedä, Fop Hamburg. Okei. 106. Jää pieneksi. Katsotaan. Kommentit Värnen suolauksesta. Oli erittäin hyvin suolattiin siellä vaan ja... Tätlöö hoiti homman ja... You just sent a message. Se varmaan on aika sopivan kokoinen. Katsotaan nyt. Vielä odotetaan pari minuuttia. Voisi testi käynnistä. Sen jälkeen voisi olla toi Porochin permy, mikä nyt onkaan. Ahteri joku farmi tehty. Onko miippu sen? Fans far. Toli idea, jos siinä PMP 3. Jes, pistän käyntiin.
Joo. Odotellaan nyt vähän, että porukka latautuu. Joo, joo. Siis ei varmasti pelata tätä kuitenkaan, jos on 100 slottingissa. Testaan kuitenkin tässä. Okei, nyt on tarpeeksi latautunut. Ihan perusjutut, älkää ampuko aseet turhaan, ne varmasti toimii. Ja älkää menkö ajoneuvoihin ajelemaan turhaan, koska nekin varmasti toimii. Pistän käyntiin. Joo, vaikuttaisi siltä, että tehtävät toimii. Mutta tosiaan, katsotaan nyt, meillä on 104. Joo, ehkä me kuitenkin mennä vähän isommalla tehtävällä. Voittakaa se tulla serverille jatkossa aikaisemmin. Kello on jo 2 yli. Että mennä vaikka tollasella vegetal-tehtävällä ootas. Mikä se on sun red steel vedemis? Jos on pelattu, niin se on edellisesti käynnistä. Oi, ei se nyt niin kauan ole testikään sitä. No niin, tässä sekin huonotaan VT5. Täh, testikäynnistys taas. Ottakaa slotit, niin saan testattua nopeasti. Myös vähän blueprintuolta. Yes, mä pistän päällä. Niin, odotetaan pieni hetki vaan vielä, kun porukalla latautuu. Vaikka sanoisin, että kaikilla on varmasti latautunut, niin pistän päällä.
Okei, taitaa toimia. Mennään tuolla. Ok. Noniin, tervetuloa vaan kaikki tänne Affin viikkopeleihin jälleen kerran. Jos meillä on tuo tapahtumissa. Full takap, jonka jatkumassa taas. Joo, pikkuhiljaa kun saadaan tarpeeksi pelaajia servulla, niin löytyy tehtävä valmiina, mutta johtoporukkoiden kanssa pitäisi varmaan vähän keskustella ennen kuin päästään oikeasti jatkoon. Ja sitten toi rautaristi. Mä voin sen verran kertoa, että se rautaristi tai Iron Front Repo päivittyy nyt viikonlopun aikana. Odotellaan, että tämä Arma 3 päivittyy ja siihen on tullut se jonkinlainen hotfixi, niin siihen aikaan pitäisi molemmat tehtävät kanssa olla valmiina, niin ottaen johtaja ilmoittautumiset vastaan varmaan lauantaina viikkopelien aikana. Joo, ja poiketen normaalisti eventeistä, niin se on viikkopelipäivänä. Se on viikkopelipäivänä seuraavan viikon lauantaina. Jes, aloitellaan. Ei siellä jotain muuta olla. Jaa. Kilo 10 Blueforille. Ei Offorille. Ja Alpha 10. Kaikki ne johtopartit. Kilo 10, Alpha 10, onko siellä Bravo 10kin, niin ne. Jep. No niin, saatiin kilot täytettyä. Joo, meidän tarvitaan Platoon Commandereita ja PSG:t. Eli Blue for Alpha 10 saa täyttää täyteen, samoin kilo 10 offari ja sitten tarvitaan Alpha 10 ja Bravo 10 joukkueen johtajat. Onko porkkana? Jos joku peliporukka täyttää kymppiistä ainakin Commanderin ja Sergeantin, niin saa yhden ryhmän. Tästä me voidaan palata tämän uuppiakin tai... Mikään ei johtaja löydy. Me tullaan löytyy. Älä hätäköi, älä hätäköi. Joo, Furani, niin kyllä mä nyt hoidan tämän. Katso sä vaikka niitä parametreja sillä väliin. No on kyllä kummassa. No niin, hyvä. Hei, Alfa 10 täyteen. Opparille kilo 10 VRT. Vielä RT on Blueprint puolella kans puuttuu. Tai mä tiedä, tarviiko herran RT:ltä. Riippuu siitä. R ei välttämättä tarvi RT:ltä, mutta saa slottaa sitä paikkaa, jos haluaa. Pilille sinne. PSG. Pili on hieno mies. Jes Herkkis täytti. Hyvä, kiitos. Hyvä Paavo. Joo, uudet saa slottaa Blue for Alpha 1. Ottakaa siitä perus jantterislot, jos oot uusi, et oo pelannut Afissa ennen, niin ota slotti Heikkisen alta. Jollain sulla Teamspeakissa Afi täki, ota sieltä slotti. Oot varmaan ottanut slotteja pois päältäkin. Mä voisin ottaa pariin. Jos meillä nyt tarviiko skotsi RT:ltä? Se
Ottakaa vielä offerilla Alpha 10 medikki ainakin. Värge. Näyttäis vähän siltä, että kaikki on nyt saatu mitä halutaankin. Joten tuolla on vaunuja. Ok, tuolla on toi Bluforin vaunu. Jos se sanoo hep, niin saa ottaa sen commanderin slotin. Heikkinen toista. Pitikö yksi slotti jättää tyhjäksi? Alpha 1. Kyllä, Ensio ei sitten mennä siihen commanderin slottiin. Okei, okay, yksi slotti pitää jättää Mäkelä tyhjäksi. Mäkelä pois siitä. Mäkeläkään ei mene siihen. Hep. Tosiaan ei tarvitse kärkkyä. Niin, sitten jatketaan. Kun mä sanon hep, otetaan kaikki ryhmänjohtajat jokaiseen ryhmään. Ureni on varmaan jo ehtinyt ottaa tarpeeksi slotteja pois käytöstä. Joo. Ja peliin porukat voi kanssa mennä. Ja onks meillä ryhmänjohtajat? Okei, okay. Näyttää näkee hyvältä. Ok. Kun sanon hep, käytetään toi Victor 1 kuski. Hep. Ja me ei mennä eteenpäin ennen kuin se Victorin kuljettaja on. No kiitos Paavo. Noniin. Nyt tässä on, että kaikki tärkeät slotit on otettu, joten kun sanon hep, slotataan loput. Hep. Risu, oot semmosessa slotissa jotain otetta. Joni K, oot semmosessa slotissa jotain ei oteta. Eli edelleen, jos niissä slotissa lukee nobody, niin kukaan ei sitä ota, koska se on nobody. SMF. Kurainen, otakka vähän Blue for Alpha 2, Joni K tai jonnekin muualle. Alpha 2, Joni K, okei, otan pois tosta. Ja sitten onko se Risu, joka oli jossain slotissa, missä ei saa olla? Risu osasi ja mennä muualle. No niin, nyt on tyhjennetty. Olen nyt toi Alpha 4 vaunu. Ei sen ampuja slotti vapaana, menkää nyt joku ampumaan. Hyvä. Risu, älä slottaa siihen. Jarppi, kerro. Alpha 3 Offer peliporukka. Blue for siis, okei. Okay. Alpha 3. No mitä siitä nyt? Kuka pitää mennä pois? Tää. Eiköhän siinä ollut aikaa jo. SMF vaihto tunnusta. Joo, aikaa menee vaan. Eiköhän nyt meillä on. Ottakaa toi paikka. No niin, hyvä. Mä olin niin kiltti tossa. Ja sitten vaunukomentaja Offur Alpha 3. Olis vaunia varmaan pitänyt täyttää. Mä ajattelin, että sä oot sen slotit laittanut silloin, että ne tulee täyttää.
Annoin vähän tilaa, kun vähän vaikutti siltä, että porukka oli jippaamassa. No, näyttää hyvältä. Mennään eteenpäin. Mennään briefiin vaan, joo. Mitäs kello on? Kello on varttiin yli. Aloitetaan puolelta. Versio 10 vuotta voimassa. Mutta että se oli Demari 1 lupa? Ei, kun se nimenomaan se oli mennyt vaan. Olisiko ollut justiinsa sillä lailla, että mulla oli ne kakkosen luvat 10 vuotta voimassa, ja sit kun mä kävin sen ykkösen insin ajamassa, niin siinä vaiheessa putosi 2 vuoteen. Näin taisi käydä. Kuka se oli se Efreittori? Tar. Meneekö Samtakki briefiin ja... Tarmolla rupeaa laittaa partioon. Andy on eikö Andy, niin. Toivottavasti. Voi touhuta. Onpas kapea ränni, tämähän on mukava. Andykö meillä johtaa? Mhm. Onko? Hän on kunnon hyökkäystehtävä. Tässä on nyt liikaa silleen, että blue, tai puolustava osapuoli menee jonnekin hevon vittu ja tulee yhdellä ryhmällä selkeä. Kyllä sitä nytkin mahtuu tekemään, mutta tässä on nyt vähän enemmän menoja meininkiä luvassa. Sitten on tuolla kaupungin vieressä sillä, että voisinpa ottaa tuosta talosta suojaa, mutta kun se ei ole rajojen sisäpuolella. Sehän olisi ryhmänjohtajalle varmaan grenadieripartio ja mulle machine gunner partio, niin sinähän ne olisi. Mm. PRDM, ATGM. Se jonekoneella tai jollain se kuvaa siitä, että miten kiikaroilla etäisyyttä mitataan ukkoon. Joo, se on siellä Steamin puolella vasta. Sieltä pitäisi kaivaa. Siellä Steam Epicentrisissä. Jos Honkone on osa mörköä, niin minä juuri nyt tällä sekunnilla tapan itse. Mikä on mörkö? Peliporukka vissiinkin, mutta... Toivottavasti se on peliporukka. Joo. Keidenkö? Joo, Honkone. Oliko siellä 2 jäsentä? No niin. Kyllä. Montako hakassa oli aika alussa? Alussa? Mm. Kyllä meitä oli heti 5 vai 6. Oho! Olihan meitä enemmän. Eikö se 5 tai 6 oli siinä alussa? Niin kuin siinä kohtaa kun löytiin hynttyyt yhteensä. Minä, Ruoste, sinä, Troska, Jesteri. Eikö Reiska? Tämä ihmetteli, miten te tällaisen tunarin valitte, että porukka. Siis, hei. Troska, ennen kuin sä liityit hakaan, niin sä olet hirveen fräkikone. Silloin sä et ollut Finmodia tekemässä niin ahkerasti. Niin. Nyt vituttaa joka vitun kerta Troska, kun se on jossain puskassa vaan vitu afkaa. Mutta hei, mutta teidän peli tulevaisuudet väkiin. No voi vittu kun kiinnostaa. Kestäkää. Ei niin olisi vähempää kiinnostaa. Pitsuntumat on hiljaa. Tässä vaiheessa Troska käymme läpi yleiset varomääräykset ja ajoneuvon hallintaan riittyvät ominaisuudet. Taiko olla käynyt? Se on lähinnä suotavaa. Hyvä. Yksi. Ajoneuvossa on 2 eri tähtäintä sinulla, plus pimeänä tähtäin. Toinen niistä on pääaseelle ja PKT-korekkiväärille. Ja sitten siellä on semmoinen hyvin hämärä, pyöreä tähtäin. Se on tarkoitettu sille panssarintorjuntaohjukselle. Onko kysyttävää? Mikä se osuu se ohjus? Tähtäät keskelle. Sillä se Viholliset tunnistaa lähinnä, että niillä on tummat kamot, tummat kamot ja kamot päällä. Onko vihollisella kalastikavit? Oho. Ja meillä myös. Samanlaiset kalastikoit. Ja niillä on myös univormu. Kamo-ajoneuvot näköjään. Ajoneuvot. Ja niillä on Uralit, meillä on katsit. Näköjään. Ja niillä on uotse ja meillä ei. Toi on toi BRDM, missä on panssarintorjuntaohjus, niin vähän pelottaa mun.
Mä veikkaan, että ykkösryhmän ei tarvitse murehtia, että onko edessä vihollista vai omia. Me ollaan onneksi kakkosryhmä. No. Niin, mutta ykkösryhmän ei tarvitse. Niin. Niin, sieltä. Niin. Mulla tuolla PRDMllä ei välttämättä elämä hirveän kiva olisi, se huomaa, että siellä saattaa naapurilta. Kuka siellä PRDM meni? Trade ja joku muu. Joo, ei mihinkään. No, se kun spottaa, jos me vaan saadaan konetykki siihen, niin se on kuollut. Itse asiassa raskas konekiväärki ajaisi asiansa. Se on vaan se, että jos se kerkee ampua silleen, että me ei nähdä sitten sitä, se on vain vittuvainen maali. Mut muutenhan se on ihan helppo. Mitäköhän tuolla Andy piirtää tällä hetkellä? Piirtää vastuusektorilla tolle pallolle näkyy. Mitä vittua se piirtää tuolla? Piirtää kiveksi ja... Mä luulin, että se on kuulmassa vessa ja toinen kylmässä vessa. Mä muistan jo yrittää... jotain, mitä te olette keskustellutkin. Tämä liittyy jotenkin siihen, että eteen avoriviin jalkaudut tyyliseen toimintaan. Kyllä. Tämä aika hieno tai meidän vauva. Siirtäminen on kaunista. Kyllä. Mä en ole ihan vakuuttunut vaan siitä, että no joo, mehän me voidaan. Mä muistan ne käskyt suunnilleen ulkoa, mutta... On meillä vaunu. Okei, mikä vaunu meillä on? Pemari 2. Pemari 2. Olkoon. Meillä on puolustaja. Pahentysinä. Eikö me hyödytään? Se on hyvä tehtävä alkaa ja kakkosryhmä jää paikalleen, kun... Eikö me puolustettukaan? Kyllä ne viholliset, joita kohta tulee perkeleen. Kyllä sieltä joku deitsipartio tulee. Joka yrittää koukata meidän selkään, mutta onkin... ei koukkaa tarpeeksi. Tässä on aika hyvä, kun tuossa voidaan käyttää, niin kun otetaan puolikas tuosta kentästä, kun tuossa menee kivasti tuo joki välissä, niin... Yksi joukkue hyökkää ja toisella puolustetaan selkää ja kylkeä. Joki on ihan perseestä ylittää. Siellä on muutamia paikkoja, mistä sillä pääsee ihan hyvin ylittää, kyllä. Muutamia. Oltiinko me Venäjä? Ei, kun me oltiin Suomi. No joo, niin. Vihollisilla on kurkkusalaatit ja meillä on tommoset vihreät. Hei, mut muistakaa nyt sitten kun joskus tulevaisuudessa vuosien aikki saadaan Finnmodi ulos, niin sitten tuntematon saa pelata sitä. Ei haittaa. Arvatenkin kilokympillä ei jälleen kerran ole omaa ajoneuvoa muuta kuin kuorma-auto. Mutta hei, Troska. Uatsi, jolla tota, niin voi eksyä sitten. Troska. Mahtisi kuski. Finnmodin testieventti on jo merkattu. Ei. 2030. Ei. Saunat ynnä sanoita julkaisu on silloin syksyllä. Se on merkattu, että se on syksyllä sitten. 2030. Aika optimistinen, että 2035 vähin. No ei, mä oon saunan tyyny. Saattihan syyttää sitä, että mitä mä enää lupaa. Niin, no meillä oli viime itsenäisyyspäivänä jo ensimmäinen julkaisu. Ei mä tainnut olla. Nyt roskava nafka. Kyllä. Nafkanut siitä lähtien. Kestä vähän enemmän. Oletteko te käyneet tässä Peketovi-kauthan kaupungissa? Joo, joskus kattelu. Droppako FPSillä? Voi näyttää aika rakennetut. Ne on arvan kakkosen rakennuksia niissä sisätiloja ollenkaan. Okei. Okay. Suuremmassa osassa. Tästä vissiin jokin verran FPS. Mites toi asia on vihkiytynyt? Miten toi meni toi saattoryhmit? Mikä? Tai siis... jalkauttaminen saattoon jalkauta. Miten se meni? Musta kukaan. Kuka meidän kymppi on? Herkkis. Miksi me ei menty Bravoon? Koska tässä on vaan... Bravossa ei ole slotti. Bravossa vaan 7 jätkää. Tässä oli vaan, pitikö sinut tuntemaan edes 2 kertaa miettiä, miksi me ollaan tässä. Niin. Pitäisikö meidän treenata nyt sit semmoisella vitun taktikkuulisella, että jos ei kontaktisi jalkauteta, niin sit mennään kiilaan vaunun taakse ja sitten siitä vasta eteen avoriviin jalkautta.
Ehkä kuka menee kiivaan vaunun taakse? Tai millä ohjalla mennään sellainen? En muista. Tai olen sitäkin katsonut. Ja olen osallistunut. Semmoinen without testicles kirkasu on se komento. Että men without testicles. Periaatteessa on palkki, että molemmille, vaunujen molemmille niin tuonne taakse silleen kiilaan periaatteessa toisen puolelle 3 tai 4 jätkää, toisen puolelle 3 tai 4 jätkää, viimeinen sulkee ove ja sitten lähdetään liikkeelle. Okei. No ihan varma mikä se tilanne on missä, mutta se on yksi tapa varmaan harjoitella vaan sitä jalkauttamista vitun nopeasti. Teet suottavasti pitkin mettiä vaan, että nopea jalkautus ja katsotaan kuinka nopeasti päästään ajoneuvosta pihalle. Tulen johtajille opetettiin tuo rukissa aika hyvin tämä ensimmäisen kerran tämä vaunista poistuminen, että avaatte ove ja juoksette 20 metriä tohon suuntaan. No se demarista jalkautumisessa on kyllä muutama, se on ahdas, mutta toisaalta kun siinä on 2 ovea, niin se pääsee 2 paikasta porukkaa pihalle. Mm. Viime keväänä jalkautuminen V-vaunulla kesken, eli L-llä, ja siinä, ja jätkä sileeksi. Siinä samalla, niin vihollisen BMP tiellä edessä. Johtaja-ajaja oli sopinut, että jos tulee komento vihollista, niin sauvat kakkoseen ja syöttö pohjaan, ja, tai sauvat ykköseen ja täysiä niin taaksepäin. No siellä oli pari äijää alla. Okei, ne jäi rungon alle vaan ja telojen väliin. Tota, 3 minuuttia briefiaika jällä. Tosiaan sitten oletan, että johtaja tajusi, että hänelle vilkutetaan, että siellä on porukka alla. Ilmoittakaa chatissa, kun paljon aikaa lisää tarvitaan. Kiitos. 5 minuuttia lisää. Just kun äijät oli ryöminyt edestä pois, eli niin se lähti eteenpäin sillä palveluun. 19.35. Kukaan ei vahinkoittu. Siinä voi vähän sykkiä kyllä muutama kierros käydä tuossa kumpussa. Jos jää sen vaunun alle, niin pakko sanoa, että siinä on enemmän kuin 3 sydänlyöntiä jää välistä. Jep, ja eka asia, mitä se toi näin, ja siinä kohtaa, kun se tuli sieltä vaunu edestä just se pois, niin se oli sillä, että voi vitun PKM meni paskaksi. Menikö se jätkä shokkiin sen jälkeen? Ei. Joo. Siinä meillä voisi käydä sillä lailla, että se sanoisi ton ja sen jälkeen ei kauan menisi, niin se putoisi siihen. Mm. Käydä sinä hetken, niin polttani tupakkia ja vapisi, mutta niin just, no semmoinen pienenlainen shokkitila siinä vaiheessa, se vähän oikeesti vapis. Pienemmästäkin kyllä saa tommosen. Hyviä näitä esimerkkejä tästä Turkin viimeaikaisesta vallankaappauksesta, mitä käy, kun sinne jää se kaveri vähän väliin. Onks toisen, missä se oli jätkä ihan? Ei. Jos sä tarkoitat niitä, missä on vittu ihan palasia siinä tiellä vaan. Minähän en opi ikinä tuota kiikarihommaa, niin tein teille tuommoisen mui... Tässä on katsoa arman pelaaminen yhtä vakavasti kuin Age of Empires 2, kun oli se tektrii tuossa seinällä, niin tässä alkaa liimailemaan kaikkia. Se oli sitä aikaa, kun se tota, pelin boksi mukana tuli kaikkia saatana siistiä. Niin. Se oli hienoa aikaa se. Sitten luetaan sitä PDF-stä jostain jokskaan. Mm. Mietit sinä, että menisikö Byzantin Monk-russilla vai mitä tässä tekisi tällä kertaa? Oli aina niitä hopliitteja. No niin, mä asetin ton kiikarisysteemin mun kakkosnäytön. Kiitos tästä. Joo, mulla sama. Mikä on kakkosnäytö? Levitsköllä on toinen näyttö. Mulla on siis telkkari, joka myös, sinulla on riittävästi vaan liitäntöjä, niin mä käyttä huomannut, että tämänkin voisi käyttää. Ei. No, 23-tuumainen televisio lainausmerkeissä. On kyllä tuumi aika paljon. Jotka munkin laittaa? Ei vittu, ei mulla ole kiikareita. Miks vaunumiehillä on kaikilla kiikari? Koska me ollaan elitistejä. Miks kaikilla vaunumiehillä on kepsit? Koska me ollaan homoja. Koska on kaikki samalla kihariskriptillä. Miks niillä on kepsit? Ei muista kepsillä kyllä tavallaan mitään tehdä, kun vaunissa on todennäköisesti kepsi. Kukaan tehtävä valitetaan samaan tien. Okay. Pitäisikö lähteä siitä liikkeelle, kokeillaan, että jaetaan kepsit eteenpäin? Onko mä voin tehdä kepsi? No ei se, kun me niin, vaan tuntuu. Akan sinkopartio on
lähtee tää pohjoisen kautta kerne, ok. Joo. Toteuta. Rory, onko sä niinku suunnitellut, että missä vaiheessa tuossa karttaa se meidän vaunu palaa? Ja... Mä oon paha ajatellut, että niinku karttaa katsomalla, se on tuo Kupsovskin Ancient Human Site, missä me ollaan tekemässä muun muassa niinku jotain ihmisoikeusrikkomuksia. Jos saa siihen kohtaa kolata. Hetkonen, onks nyt niin, että Bravo kärjessä, Alfa perässä? Kyllä. Loistavaa. Tai siis siinä mielessä hauskaa, että nyt sitten niinku jalkaväki käy kuolemassa ja sit vaunut vaan painaa läpi. Jep. Vähän niinku tossa Armored Waveissä viime lauantaina. Eikö hetkinen? Ei vittu, se meni kyllä ihan perseen. Tarmo. Aa. Ei. Mitä ei? Me ei ole samaa asia. Tarmolla on striimivaroitus tänään. Oh. Mitä ei, me ei olla samaa asia? Etkö se nyt ymmärrä, että jos sä laitat meidät striimin, niin sä saatat saada supon perääsi, ihmisoikeustuomioistuimia perääsi, julkisen sanan neuvosto saattaa olla sun kanssa sitä mieltä, että tää sun tapa toteuttaa sun kanavaa on niinku äärettömän rasistinen, fasistinen. Tää on armokanava, ei minun. Tuntematon. No, lisäksi kokeneita yksinjäisiä naisia. Nyt täytyy kysyä kyllä, että missä sun katti on, sitä ei kuulu mitkä aikaa. Nukkuu. Ai Vili nukkuu. Kyllä. Herää tässä. Tuntemahan syöttänyt sille rauhoittavia koko päivän, että hiljenee. Mouruu minä on yleensä kuulunut peliä. En vielä. Niin kauan kuuluu hyvin, kunnes sit ei, menee vahingossa laksatiivit ja äsken rauhoittavat sekasi. Se olisi sellainen vähän niinku, mikä se oli tarvoa, se oli se viimeksi suosituin äänestys. Se oli se kissan nimi äänestys, eikö se ollut? No ei. Ei mitään, mä vielä katkera siitä. Kuka se voi? Se huono. Kyllä se toinen kissa oli. Kenellä se muuten oli? Joo, ja briefi aikaa ohitteen. 2 minuuttia ryhmä briefi. Niin tosiaan, tuossa olisi ihan hyvä. Hyökkäysalueen vuosi merkki. Viesti, jos tarvii lisää aikaa. Ja nyt Torori, nyt keskustellaan kissojen nimistä. Niin. Jesteri. Joo. Laista paska. Kiitos. Tuntematon. No, kerro. Miks sä tainnut noin passiivis-aggressiivinen henkilö? Ei, kun mä ihan selvästi ajattelin, että se Jesteri ajattelee jotain pahaa taas kissoista. No puhutte kissoista mitään, mutta oikeasta arvosit. Niin. Inhoako Jesteri kissa? Kissoista voi tehdä kinttaita. Mitä? Että kissoista voi tehdä kinttaita tai vaihtaa sitten ravun syöttejä. Ja koirasta voi tehdä kissan ruokaa. Pitäisikö tälle Helsingin eläinsuojelujärjestölle, mikä nämä pussikki kävi polttamassa, niin kertoa tällaisesta lappalaisesta poliisista ihan hyvin? Voit kertoa ihan hyvin lappalaisesta poliisista. Lappalainen poliisi saapuu paikalle. Lähdetäänkö jänkälle jokamaan? Ei mulla jonka paskana ja vaan ammutaan. Lähdetään jänkälle jokamaan. Poliisi. Ei pelkkää hyvää olen kuullut pohjoisen poliisimiehistä. Varmaan tulee kirjoittaa tämän tehtävän paska jälkeen näistä, kun on niin samannäköisiä joukkoja. Ne on vähän tummempi univormu. Riippuu vähän, mitä tuo maasto nyt taas näytti, niin se saattaa tuon meidän jälkeen erottaa. Tykkö te, miten ne ukrainalaistaan nähnyt? Tää mennä kysymään, ei se muu auta. Ajetaan vaunulla viereen. Hei, homo! Vittu, meillä on vettiä, me ollaan hävitty, ok. Joo, ja briefi aika ohitte. Fuurean voi laittaa tehtävän käyntiin. Ai niin joo. Kympistä vetoa, että Maatissi eksyy tuonne Pekettoviin pääkaupunkiin. Tehtävä lähtee käyntiin. Kyllä. Kuulais paljon sä tykkäät lahin sun rahoistas. Oikin. Nyt on lähelle laitettu ukot.
Jaha, tuota tappi tuntuu. Läheis. Ase oli tuolla Mikon niska sisällä. Niin. Armo, kärkeen. Ok, heippa. Tulihan se sitten. Näh. Tota noin. Apua! Ennen kuin vaihdat taajuuksia, niin kerron tässä lyhyessä ton läänin. En tiedä, onko se nyt varmasti oikealla lyhyellä? Voimme se silti kertoa, jos mä haluan. Tän kerran. Menemme siis lyhyessä kakkoskanalla. Eikä vaatiko taajuuksia? En mä sitä pitkään ois tarvinnutkaan. Eiks niissä vaunuissa aina oo? Kolmoselle. Sitten sen jälkeen Gideon aka Golf ykkösellä taisteluryhmitys, jossa me olemme pohjoisin tai korjaan oikeanpuolimaisin vaunu. Edetään ja tuetaan Bravoa. Bravo jalkauttaa Bravo jalkkausmarkkerilla. Meidän idea on vaan iskeä ja murtaa vihollinen, jos Bravo semmoista kohtaa. Alfa jalkauttaa tosi niin sen viivan jälkeen ilmeisesti ja hyökkää sieltä sinne tukikutta sitten kärjessä. Ymppi tulee takimmaisena vaununa. Ja nelonen on kympin takana reservissä. Hakaa partiona. Korjaa ryhmänä. Armo. Sitä oli tonne maksi. Ei tuo kanava oo sopiva 5-4-6. Ei tulla hirveesti näkee no mitään tästä. 4-6. Ja se mitä? Sekin toimii meidän eduksi. Jaa hyvä vaan. Me sitten puututaan parin kilometrin päästä. 4-6-5. Tota. Varmaan tarvitaan alumiestille kans omaa. Mä oon torneen aika varma, että meidän tila on vähän turhan löysillä. Pitää vähän kiristää. No joku vaihto. Saadaanko vaihto? 4-5-6. Sinisellä 4-6-5. Kympika. Lyhyen. Pistetään lyhyen joku additionalle, mikä se olisi. Saa. No mulla ei just tosta näkyä. Kuuluuko minun ääni? Joo. Noniin. Joo, koska... 300 ykkönen hyvä, joo. Ei. Miten on kolme lyhyesti? Puhunaan. Mitä paskaa? Ryhmä. Oh. Parkkö. Parkkö. Kerran nopeasti. Mulla äsken kattis tessu. Mikä sit tuää? Rikas. Tamtakki. Kerran. Onks sulla kiikari? Me ollaan praalla jäljet. Jos sulla on kiikarit, niin otat ne vaunusta kiikarit. YK-ryhmäkanava. Ollaan oikein... YK-vaunukanava tänne saa sitä. Joo, oikeastaan. Ja noi tuli siitä. Noniin. Siinä oli jotain. Mä tuon uuti jostain jäniksikolosta, mutta etsi se. Liikaa Disneyä. Tää on vaunusta ammuksia. Okei, okay, okei. Okay. Ja jos se rippu on isompi, mikä siellä vaunussa, niin ota se reppu. Uitti. Ja se ruotsalainen se. Anna sulla paino. 22. Ei kai toi isompi. On. Ampuja kokeile. Aseta taisteluetäisyys 500 metriä. Onko se vissiin jo sittenkin? Ootas hetki. Ruan ton toisen eka. Voi ja. Mulla on 230 kiloa oikeesti. Mulla on 24, mulla on täys. Mutta tota, mulla on 3 PG:tä, 3 OG:tä. Olis. Vittu, onko? Joukkueen kanavalle, koska ei vitun kevyt. Pitkään radio. Näköjään joo. Vähän niinku risuja. Taajuus. 60. 60. Ois. Komppania on 5-0. No kyllä vähän epäilyttämään, että kuuleeko mennä tässä kukkaan. Pisempä yksin näistä. Nyt on... Kakkonen. Kuitti. Hän me tullaan ampua omia.
Ei. Etukannella, etukannella, pääse hengestään. Ei, kärkeen! Etukannella, pääse hengestään. Hurraa! Kommentti tästä 1000 metriä näköetäisyydestä. 5/5. Pistän se ranta tonne. Esesti. Kakkonen. Katoronen ulkona on painetus pitkä. Minä en ole pitkä kanavalla. Minulla ei ole pitkä. Ajoja on pitkä. Onko se ollut jo kaikissa vaunuissa viime aikoina kommentaja vai? Älä vasta. Mitäs se sanoo? Saa. Onko kommentajalla ollut niinku muissakin vaunuissa, että pitkä puhuttu? Mä en muista vähän aikaa. Tää on tullut riemitys. Ajattelin sen oikeas puolella. Se on sun eventissä, se oli tuntematon. Thank you.
Älä suotta mene eteenpäin, ollaan hyvä suojaus. Uko on tulossa. Ei vittu, lahin olla taulussa. Olihan vitos mennä. Ei, kakkonen. Mikä? Sininen Nordvest. No. Ei mennyt alfa. Punainen Southwest. Olen alfa kakkonen. Otetaan sininen Nordvest. Ok, me ollaan nää... Meikä on ollut vähän aikaa sekaisin. Blue for... Kilo 30. Tänne. Ei mulla on mitään hajoa. Sani on täällä. Vielä olis asis. Onko tarkoittaa ennen noin Southwestiin, mihinkä meidän pitiikin mennä? Kyllä. Siis ilmoittaa mitään ei näy. Puita näkyy ruohoa. Ei mulla niin pitkälle beam distance. Mä laitan 200, että FPS on 60. Ai mitä? Eikö ollutkaan se pääase? Hittu. Ei, muistakaa, että nyt on sitten se uusi stamina juttu, joten älkää sprintekko. Mitä sanois? Annakkaan yhden lippaan uskaa. Annakkaan 1P63. En nähnyt partiota, en koska mitä koiran putken takaa. Ja nolla taulu se plahi. Mistä se taitto tän ase? Osa on jatkossakin vaan koko varaa. Pystyykö sen taittaa? Pystyy. Ei kun ei pystykään, koska me ollaan vittu DTK-ot pitäkö se pois. Mä pystyt taittaa. En usko. Pystyy. No tosiaan Bravo jalka menee eteen tuolla Bravo tavoite ykköstä kohti jalka sinne. Missä me ollaan nyt? Ollaan tuossa 058923. Uitti. Mä en pysty tukemaan tuota Bravoa ollenkaan, Sonic. Ei toi. Niin, kilometrin jälkeen me menee sinne koko porukka. No se on jo joukkuejohtajan murre. Tulee oottaa, tulee kontakti ja sitten me menemme sinne ja murramme. Kakkonen. Eli tuolla edessä ei voi olla vihollista. Mitä vittu on miten pitää? Lähetään jalkaisin tuonne alfa tarkkailija tukee markkerille eli suoraan vestiin. Punainen vasemmalle ja sininen oikealla. Kannatti näin vissiin käydä. About 250 sun. Aseet alas, niin ei hengästy sitten. Teistä vaihtaa sitä kävelymoodia. Se vähän hitaampi, niin sitä minä kestää puolet pidempään. Tai no ei puolet, mutta paljon enemmän. Tääkin matka on vaan jo tiedusteltu silmin, niin jos mä voin mennä vaunuun ja säästää nääkin staminat. No, mutta api... ei voi... Mieluummin te laat kuin jalat. Ja ainahan me voitais mennä vaan vaunuun, ei puhuttais kellekään mitään.
Kolmosella stamina loppu. Nooni. Eihän niitä teloja kannata käyttää, kun sellaiset on sun annettu. No ei tietenkään. Otetaan tänne Southwestiin päin, mennään vähän liikaa pohjois. Ilmoita, kun ryhmä on puurajassa. Meinaako väsyttää? Ei, mulla on stamina täysin. Ollaan puurajassa. Niin mullakin vaikka tällä mukaan nopeimmalla vissiin mee. Vai meikö? En mä tiedä, meet varmaan mullakin on se nopeampi. Kuulemma pitää tiedottaa, että kun aseet on käännetty ala-asentoon, niin stamina ei kulu niin äkkiä. Musta mä sen sanoin. No, tämä tuli kympiltä, niin velvollisuuden tunnosta ilmoitit. Jääkö joku meidän päälle? Ai sä sanoit kympelettä. Vanhaa. Okei, tässä mikromanageroi tuolla niin paljon. Otetaan tähän seis. Sautissa on toi ykkönen paikallaan. Jälleen kerran, jos tästä on omat mennyt, niin mikä vitun paniikki? Nyt on levättävä. No mitä on paskaa. Sanoin kyllä kympille äsken, että olemme täällä jalat särkyneenä, ei telat särkyneenä asemassa. Ei ymmärtänyt vissiin vihjettä. Jalkaväkimies ei ymmärrä, että panssarisodan käynnistä yhtään mitään. Kyllä mä en sen verran ymmärrä, että vaikka en oo ollukkaan. No nyt tässä yritin liittyä meidän kympille. Ja sinun, älä ole defensiivinen. Ei. Tätä kivekset. Mä otin niinku kaikkien jalkaväkimiesten puolesta. Älä huoli, jätin mulla tälle rusinoita sulle sit kun takasin. Onko sulla petsaa, eikö mikä vittu se on se kaakaa? Ei kun rusinoita. No, mä haluun kaakaa. Ei kun pesa teillä on vaan rusinoita. Mulla on kahden kalan keikko. Siihen tuli tällöttää. Tyrnimehua. Mulla on ihan rehelliset vaunukarkit. Uraaa! Ootsä tehnyt tutkimukset? Tuntavan tavalla vaan näitä kissakarkkeja. Samina nousee nopeet. En, mutta urraa! Lähtikö sinne meidän jojo? Mitä komia. Eikö se ollut Nilsson? Nilsson ja meidän jojo. Onko se tää? Ei oo vielä. Tää. Tällä vauhilla kohti. Ei se kyllä herkkuu sillä AT-tien BDM-llä kehokkoon vittu kilometrin viitistäs. Näinpä. Oliko se lukitteeksi se vai ei? Mä en muista yhtään. Ei. Ohjattu. Siinä on samanlaiset putket kuin tässä meillä. Niitä on vaan 4 kappaletta. Kyllä. Kyllä se osuu, jos se vaan pääsee työttämään, mutta... Mutta iso osa hyödystä menee ohi. Ei noissa oo tööttiä. Aika varmasti on. Jos jotain. Kakkonen, saunen. Afkilla käy laittaa saunan päälle. Tooni. Bravo oli ottanut jonkun helvetin kontaktin uniform kasissa, niin kuin äänestä päätänen kuuluu. Mitä vastaan me se oli? Uniform 8. Kyllä. Armo. Tuntemat. Tämä onks sää saunassa? Ja vähän muita pelejä. Ei, mä ajattelin, että kävit niin nopeita sit. Tässä piirissä yläkerrassa on sauna. Sillä on teltta sauna kämpän sisässä. Sillä on joku
köyhän miehen sähkösauna siellä. Ei oo. Ja mitä? Metsämies oot vielä ja kaikkea. Et tuu. Sähkökiuas. No hei, mulla on 2 kesämökkiä. Niin, ja sähkökiuas. Nyt meni niinku uskottavuus. Toinen käy öljyllä. Ei oo enää katu uskottavuutta. Mäkin on Kourovesta kotosi jo elässä omistanut puukiuasta. Puukiuas palaa. Uniform vitosessa on partio verran vihollista. Bravo, on niitten kimpussa. Vittu voi ei, meillä on 4 paunua ja 70 miestä. Voi ei. Mm-hmm. Voi ei, puoliakaan ei kyllä käytetä. Missä me äänti ollaan tällä hetkellä? Golf, 4, south, 100. Mm-hmm, mutta se punaisessa pallossa. Kiltaa viholliseen siis elämässä. Sininen partio pohjoisimpana tällä hetkellä meidän ryhmästä, että tietysti ne voidaan kertaa selkeä sitä sietojen kautta. Raatavo on kohta tuossa sinisellä viivalla, niin me otetaan sitten siitä kärki. Ja jostain syystä meidän pitää jalkautta vittu tuolla tangokutoisella, mihin minä en oo kyllä alakunkkaan, mutta tehdään niinku määrät. Jos siellä on kontakti, niin sit kannattaa jalkauttaa, mutta... Siis missä on tangokuton? Tuolla kaada tässä alfa jalkauttaa viimeistään ja valmistautuu hyökkäämään. Eiks se kontakti ole? O5. Kokeuskuvitteleni niin kuulee nuo laukaukset. Ja vitu hyödyistä tapahtaa Bravo-joukkue tuonne jalkaisin ja jättää vaunut tänne 3 kilometrin päähän. Niin ja meidän persettä rupeaa pitää pottelee. Ei tietenkään kannata käyttää koko komppanien tulivoimaa sitä henkivihollista vastaan, vaan kannattaa ripottaa mennä. Mä voisin heittää tämmösen hei, että pitäisköhän meidän katsoa tuonne norttiin. Ennemmin kuin westiin. Ryömin tohon metsäreunaan ja... Ai sininen hoitaa. Ai me hoidetaan. Sininen hoitaa. Missä muuten Jesteri on? Täällä. Onko siellä? Jesteri. On Negeri. Tuntematta pois. Täällä on aukeelta. Mä oon metsäreunalla, en aukeella. Paljasta meikäläisen sijaan niinku... No voi vittu. Andy, eikö osaa sanoa sille johtajalle mitään vastaan? Niskuroida, hei. No ei se nyt aata, jos me sinne ainoana vaununa mennään. Tulee vaan jumalaton vitun kitinä ja itkeminen ja... Haka on paska ja... Andy on paska ja... Ei se pidä ajatella itseäsi yksilö. Olet osa Hakaa ja sillä siku. No niin, mä sanon, että Haka aluksi. Vittu, istun katolla. Ei mitään pahista. Mulla jos tulee komento vaunuun nousee, niin parasta vahoista vauhtia, mutta ei kyllä nyt pysty. Pitää säästää staminaa. Säästää staminaa! Mitä ne lyllertää? 2 valmis. Ei vittu Mikko. No ei. Ne kerkiää tulla sinne vaiheessa, kun se vittu oottaa tuo. Keltainen partio on valmis, ei kun väärä partio. No, joku otti jotain. Vaunu Mars, alfa jalka ottaa merkin. Eli mä haluun varmistaa, me mennään tästä niinku Bravon läpi sitten tonne tienneen. Vaunoilla. Vaunoilla.
Mä olen kyllä ihan niitä päälle, niin tavoin. Jalkautus. Kokonainen vasen. Ykkösota vesti. Sininen oikein. Voi voi. Joo, vestihän sitä pitää kattaa, turhaan tuolle saattio kattoo, kun se on pelialueen ulkopuolella. Saltissa ei oo omi eikä salt vestissä. Suoraan pestiin pari sataa metriä. Ei liikettä. Vaunutulta tarvitta tango kutoseen. Siellä on jotain vitun rakennelmia, niin mä nyt sanon, että me liikuta pestiin, kun ykkönenkin kerran lähtee jättänyt perseen. Eli ryhmä liikkeelle pestiin. Raava kolmonen on meidän Nordwestissä joku 300 metriä. Bravo kolmonen. Ei oo tuolla Bravo meidän oikealla puolella. Tango kutosella on punaiset savut on vihollis. Vaunu JP:tä bunkkerissa punaisen savun oikeassa reunassa. Oikea reunassa. Niistä on yksittäinen bunkkeri. Vaara. Nyt menee valonjohto oikeeseen suuntaan. Sitä on ruumis sen bunkkerin takana. Suunnilleen ota yksi. Okei.
asemassa. Mennäänkö yli? Ootellaan. Ne metsäri on pitääkin syödä ylempää, voidaanko me höökiä nyt se vihollisen perään, kun se on lyöty tosta. Nehän on ne omii. Kai me sitten vaunukunnan kertoo. Tai sen Bravo kolman. Joo, mä oon sijaan siinä bunkkerin luona jo. No joo. Se bunkkerin vasemmalla puolella näkyy terveyssiteitä. Mutta siellä voi olla vielä kituvia. Siellä on Bravo siellä yksi ryhmä siellä asemmasta, eiköhän ne löyväneensä. Ne ei ihan sokeita. Hyvä momentti menee tässäkin ihan hukkaan tässä. Vaunu, jos ajat 10 metriä eteenpäin, niin näet vihollisen kuorma-auton tuolla suunnassa. 250. Ja ei ole lupaa kuulemma hyökätä, Kilo oli sanonut. Syttäkäs otsi. Oma vaunu on tuolla etuvasemmalla. Mikä oli tämä raketti? Markemari kakkonen ampui jotain tuolla vasemmalla. Se sitä rekaraa tuo varmaan räiski. Joo, se on tuhottu se raat. Täällä on noin niinku vaunut noin pitkään kärjessä, mistä jalkaväki luohaa. Jalkaväki on kärjessä sillä Tango kakkosella, jota on viholliskontaktia yköisen. Siellä on vissiin 03 vaunua nyt meidän South South West puolella ja markkeri näyttäis, että itse Alpha 3 on vasta Eastissä, East South East. Siellä on vaunu tosi pitkällä, vaan jalkaväke. Ei saada mennä tonne, jos siellä on Bravo-joukkoista kuitenkin yksi ryhmä jo. En mä tiedä. Pitää kuulemma jalkauttuna tehdä rynnäkkä tonne Anno 2 alueelle kohta, jahka siihen kymppi antaa luvan. En mä kannata lenkää odottaa. Niin no mä en tiedä mikä tuota meidät vois ampua. No ehkä pohjoisesta joku deitsipartti. Toi Alfa 4 on aika hyvin ollut tuo meidän pohjoisessa puolustamassa. Joo, mutta tosta mistä toi Alfa meni tuota U6 luota läpitten, niin sinne on jäänyt jotain. Se on just se Bravo 3, eikö se ole Tango, mitä se on se sama? Juu, sillä on oma.
näkyis. Kyllä. Suuntaan tonne Tango 1 tai jotain. Kakkonen valmis. Sitten kun lähdetään palkki liikkeelle, niin odotetaan, että noin muut vaunut tulee tuolta meidän rinnalle, niin kun lähdetään mennä. Ai mun jalka jää väliin! Tuu nyt pois sieltä. Ja sekin iso lapsi. Siellä tuolla Tango 1 jotain omia. Oh. Ei ainakaan Blue Force Trackerin mukaan Tango 1. Tango 1 ei ole Blue Force Trackerin mukaan omia. Eli koska kuvailetko, mitä näet? Tämä oli yksittäinen jalkaväki mies. Suunnassa 2-4-1. 2-4-2 näet siihen suuntaan katsomalla, sä näet suunnilleen Tango 5. Näin. Laitan kompassi meidän päälle, niin 2-4-2 menee Tango 5 Tango 2 väliseen maasta. Okei. Eli on meidän. Ja siellä on. Vihreä sarja. Se on tehnyt kunnon uraa tällä vaunulla. Kaikki tällä katolla ja ammutaan niin perkeleesti. Räjii tää hirveesti. Oleks vapaa tää vittu parvas toimintaa? Tuntuuks se vaan se? Se on vuotona vestassa. Joo. Mä huolestuin siitä pohjoiseen. Niin kyllä mäkin sen takia tässä pitäis vähän momenttia pitää liikkeelle. No, meillä on jätkiä kannalla. Kyllä ne näkee. Ne ottaa se RPG meidän puolesta. Niin, siellä on taas jotain nollataulussa plahin tyyppisiä jätkiä. Täällä ollaan ihan 100% mukaan. Toista prosko, käytä vaan sitä. Tää oli tuolla 242 suunnassa räjähdyksi. Kuit. 242. Kun se toi suunnilleen, kun loppuu näkyvyys, niin siinä jos... Ja tuo ampuu koko ajan tuolta, kun se netlaa poksen niitä. Joo. No joo, nyt näkyy räjähdys 247. 248 tuli taas valkoinen savu. Siellä tapellaan, mutta... No. Osallistutaan, kun osallistutaan. No vähän niinku reporttereita, että katsotaan. Mä teen melkein vähän tiedustelua. Toista palkki. Odota. Tango vitosella on pellit ja muusit sekasi. Kuitenkin siihen tulee tulta. Mm-hmm. Kaikki okei? Okay. Joo. Okei. Okay. Kiva näin! Pessimistiltä, mutta kannella ei kannata olla koko kokoro. Turpa kii! Mä kuulen isää sopet. Eli pari jätkää kannelle loput sinne sisään, me mennään meidän kontaktiin. Nyt kolme meistä kamera ampuu. Että on nyt, mitä teitä siinä on? Viisi jätkää kannalla. Mennään puutaakse. Mennään Tango ykkösen. Kakkonen. Toi ykkönen ja kolmonen pääsee liikkeelle. Valvo käynti. Me hyökätään Tango ykkösen ja jalkautetaan sinne. Mä huutelen vieraisiin pöytiin. Tuntematon. Mitä? Etkä tuli syliin. Ei, no mä oon täällä oikealla. Että mekin tässä ruudussa niinku sylissä. Mä oon plahi. Kaks omaa vaan. Älkää nyt selittäkö sieltä, kun nyt vittu alas, että me voidaan ampua. Hurraa! Tässä minä! Thank you.
ajatte suoraan ton ykkösen panu eteen. Maaston sonnella on pakko. Ampuvat vestiin, jota... Käytä sulla. Suuri kipi vestissä, sen vasen reuna liikettä. Täysyys. Kiikaroi pitkän radioukko sieltä. Etäisyys. Nään. Vihollinen. Oho, etäisyys. 400 metriä. Minä sinne. Oho. Oloman seisot. Siellä on... Takavaara! Saataan ampua jotain. Vähän arvasin, että on ovia, mutta pitää luottaa tykkissä. En mä ois mä älynyt kattoo, mulla on kepsun ja keplu force trackerista, mutta puhuks. Ei, siinä vetää vieläkin. Aa, mutta se on varmaan. Blue force trackerin kusee. No mitä se kusee? Siellä on selvästi Bravo 1 ja 2. Mennään oman vaunun etusuojan parin sadan metrin päähän. Minun puolesta voi jää vaikka muodostaa härryjen pallon tänne, ei oikein jaksa enää kiinnostaa. Ehkä sitten kun päästään hyökkäämään lopullisesti, siellä ei enää mitään tuhoa. Mutta tosiaan saattaa vestiin, meillä on oma Bravo. Pystyn sanoa Teroan tuolla rettetin. Vapaat kädet vaikuttaa viholliseen. Oma. Antaisko? En mä tiedä. Oma asia. Jatketaan. Saanko mäkin kiikaro? Niin kun pelialueen raja menee tossa 100 metrin päässä. Niin. Kiitos vapaasta käsistä. Sellaista löysä pois meininkiä ollenkaan. Tässä on semmoista löysää meininkiä. Eli onko tuon limaa kolmos kivellä tuo Bravo-joukko tällä hetkellä? Eikö Bravo kaksi, avata sinne ympyrän. Siellä on valtava kivi verkattu, tai kivi verkattu, niin toi on toi valtava kivi. Eli ryhmä on nyt tango ykkösen ja tango kolmos markkereiden. Ei ihan puolivälissä. Ja missä se kivi on kartalla? Bravo tavoite 2. Ympyrän sisäpuolella ainoa kivimen markkeri. Sen ympärillä viiveltää Bravo jätkeä, mitä toivottavasti ei tapettu hirveästi. Eihän tää ei osuttu. Ja me tällä näytä ketään kuolleet täällä. On erittäin mielenkiintoista. Vihollisellakin on tommoset vaaleet TTSKO-uniformut, niin äkkiä kiikareissakin näyttää siltä. Ei vittu, tuolla on kirkko. Joku on rikkonut se. Haluaako punainen mennä tiedustele tuo tango kolmas? Halua. Menkää. Mä pysyn täällä, niin ei suuttu jo joku Blue Force Trackerin paikalla. Vahii se kärki.
Armo on varmaan odottanut koko ikänsä, että mä sanon noin. 100 metriä. Niin joo. Me kirjoitan kirja. Godspeed, gentlemen. Godspeed. Vihollinen on todennäköisesti siilipuolustuksessa tukikohdan lähimaastossa, maksimissaan limanelosella. Tämä on minun profetiani AR. Bravo lähettää. Odota. Bravo lähettää tunnustelijoita nyt limaa ykköselle. Näin lyhyen. Niin sen piti tulla. Oho. Omia myös sitten. Punainen lima kakkoselle menossa Bravosta jotain tunnustelijoita ja lima ykköselle, että älkää ampuko. Koitti, käsurvesti. Kai se väli nyt pelottaa, onko kolmoselle menossa partti. You know, to avoid the shenanigans. Ilmoitin. Onko toi Bravo joukko, että tosta kiveältä sinkoilee? Joo, sen kiven ympärillä on ne koko joukkue. Ryhmä, joka on meidän takana, saa avata tulen paikkaa, joka on meitä lähempänä. Ja toi jostain syystä, toi onks toi nyt sit kolmosen vaunu on täällä meidän vaunun edessä. Niitten ryhmä on tuolla takana pusikossa. Toi on keskellä aukkoa. Niin nyt tuli käsky, että kolmonen saa vaikuttaa vaan limakakonsa. Mitä se skotsi oikein pelaa? Taitaa olla kyllä EV, joka siellä saa, että... No joo, ei pidä. Kommentoidaan sitten tehtävän jälkeen, jos siihen on tarvetta. Ei ole tullut tappioita. Just there's something positive. Tää olemme disconnectia meidän osa joukkueessa kuin muuta. Siitä kiveltä länteen.
kysytään, että voidaanko me ryhmitty Alfa 2 tasalle, niin ootellaan tässä vielä. Me ei edes tarkoita, että se ollaan nää lännessä, mutta ollaan nyt valittu niin hyvä paikka tästä. Vittu, kun se on, että kun kartalta katsoo, että tässä ei pitäisi olla mitään. Tässähän on ihan vitusti puskaa. Jep. Ei pidä olla liian kartta kerralla minun mielestä. Onko punaisessa? Ootteko te vielä sillä tango kolmas? Kyllä. Tulkaa vaan takaisin, että kohta vissiin pitäisi lähteä hyökkäämään oletettavasti. Mitäs me tähän asti ollaan tehty? Hyökyt. On sellainen olo, että me ollaan niin kuin kärkikomppanian viimeinen joukkue. Me ollaan reservissä koko tehtävä. Ja sieltä me oltais komppanian toinen joukkue. Kaudesta joukkueesta. Se meidän piti tuhoa tässä vihollinen, mutta ilmeisesti me nyt tappele keskenään se. Ja toinen on se, että ei Bravo pysy vihollisen perässä, koska me ei niillä paulua. Pystyy juoksemaan pysyä perässä. Niin. Mut hei, pelataan jalkaväen vauhdin. Pitää vaihtoehto, että toinen joukkue ei ole mekanisoitu, niin tässä mennään sen tahdilla. Olla kärkijoukkueena tossa, jossa Alfa hyökkää tukikohtaa kärjessä aika hyvin, mutta... Paitsi Bravo on aloittanut omaa hyökkäyksiä, meidän nyt pitää odottaa, että milloin mekin päästään leikkiin mukaan. Sehän se oli sun paikkas häntä, mutta sä katsoit yritit päästä sisään siitä. Siitä puolta tappi tuntemalle. Niin arvasin, että tuntematonhan se sieltä kävelee, kun sä tietää, että ei kiirettä mennäkään. No mihinkä me nyt mennään? Tää on tämmönen istumissimulaattori, kun me ollaan tämmönen eurojuustojohtaja. No joo. Tämä on nyt sitä millisimiä. No ei vittu ole, me oltais jo pitkään oltu kärjessä tuolla taistelemassa, jos tos on milsimiä. Mutta pojat, mä menin sisällä vaunu. Oikee. Eli se ei mahtunut kannelille. Ok. Minä vaan ajattelin, että pääsee helpommin hengestään kotona kotona. Oka mä oon vaunu edes. Tulee kaikki kyytiin. Vaunu nousee. Punainen valaksi. Mä voin sinne taakseen maahun, mä hyppäin sen sisälle sitten. Ne kai se on hirveen lujaa, kun tärinä pistää paskatuttamaan. Kaksonen valas. Sitten hyvät jalkahieronnat. Hyvä, että täällä on kaksi henkeä sisällä. Desvaun rajaa saadaan. Täh.
Nosta nyt vaan sitä periskooppia. Oli hyvä, kun lähdettiin liikkeelle, niin olin ainoa tyylin katolla. Muutama sen jälkeen. Nyt kaikki... Niin, anteeksi keskus jatkamaan. Ei kerro vaan, mä lopetin jo. Eikö mä, että... Kymppi ja ykkönä on niin, nimetään tosissaan tuon. Molemmat on eeves. Jos se rupeaa valittaa siitä teidän jääkannella, niin jätetään se pari jätkeä takakannelle ja loput sisätiloin. Tänne takakanne jätket siitä kuolee, mut ei pysty ampua takaisin. Joo, eli otetaan kohta mekanisoitu rynnäkkö tosta Tango kolmosen ylitse kohti Lima 3 ja Lima 5 välistä alue. Mennään siis suoraan Lima 5. Ja tehdään niin, että vedetään kolmesta kaikki vauhtia. 200 metrin rynnäkkö. Ja puhutaan edessä tulee vastaan ja jalkautetaan tonne Lima 3 ja Lima 5 väliselle alueelle. Lima 5 suoraan. Kyllä. Eksytään vähän. Eks mä katsois melkein Lima 5, Lima 6 väliin. Tehän tällanen jako, että... Mitä jos toi Janki ykkösen? Ykkönen ja... Turkka kiinni. Älä hakka. Ajat Lima 3:lle ja jalkautatte sinne. Vahingossa Lima 5 kuotti. Ykkönen ei. Kolmonen on valmistuu. Ja kolmonen ja nelonen ajatte Lima 5:lle ja jalkautatte sinne. Ja hyökkäys suunnat. Jätään sitten vähän syvemmälle, kun tuohon Lima 3:lle, siinä on bravo-jätkät jo valmiiksi. Ja tukikohtaa kohti. Lima 3, West Side, West. Kolmonen ja nelonen jalkatatte tosiaan Lima 5 ja hyökkäätte sieltä Lima 7 ja Lima 6 suuntia kohti. Ja tonne. Tehän sellainen jako vielä, että kolmonen hyökkäätte tosiaan Lima 5:lta Lima 7 kohti. Ja nelonen hyökkäätte siellä etelän reunimaisena Lima 5:lta Lima 6:lle. Tonne. Kolmonen sai. Tohon. Ja ykkösen ja kakkosen kohdalla, niin ykkönen hyökkää pohjoismaisempana. Eksytään vähän, vedetään pitkäksi. Sehän on suoraan meidän hyökkäysreitilläkin tuolla, kun katsot täällä. Lima 8. Mennä meidän hyökkäysreiti toi. Okei, joukkue liikkeellä. Muistakaa tulija liike, jos edessä on puskia, niin ammut. Tulija liike, juu, voi vittu. Ammut tänne seulaksi. Tossa on oma bravo menee. Otan ainakin sen bravo tason. Tossa on bravo ykkönen. Turkka kiinni sen takakannella. Mitä mä en kuule? Bravo ykkösen tota eteläpuolelle sulle. Oh fuck. Sinko! Radella vähän tiukat paikat. Tuosta on kyllä perään, että se pakko pistää puskas. Joo. Oli paha istumis silloin. Joo, te aika varovasti sit mitta. Mä en tiedä, kui vittu oli tää nimet. Tuntiko me on isältänä Venäjältä? Sen takia, koska siinä on uustaaminen sitten, niin juoksen perusteella. Se uustaamisesta on ihan pitun perseestä, varsinkin kun pelataan Afin tyylillä jalkaisessa, että 1000 kilsaa. Sehän on
Jos nyt oikeas on, niin se on ihan debakkeja sitten. Varmaan pelin jälkeen, kun me lukataan sitä suuntaan tai toisiin. Eihän tossa voi kävellä ilman tengästi. No tossa on just se, että supersotilaat juoksee 200 metriä ja sitä ihan puhki. Siis pitää vaan kävellä ja... Yhdellä, niin. Ei niin, tuntunut vaikuttaa alas. Mä juoksen aina ase alhaalla ja se oli silti niinku... Jos sä painat siipiä sprinttaa, niin silloin sä juoksen. Kyllä mä nyt vittu tiedän, mitä sprintti toimii. No et näytä tietämään. Kävelyä. En tiedä. Aika harva siellä, että kukaan on helppäs mennä. Kaikki juoksi. Niin siis hölkällä ja sprintillä on ero ja sitten kävely. Siinähän sitten onkin ne moodit. Ei vaan niitä on enemmän. On siinä combat pace myös. On hölkkä juoksu ja sitten on se oikein todella nopea juoksu. Eikö silleen tehdä? CS:stä tulee combat pacea. Joku foorumille kirjoittanut kokemuksia staminasta. Varmaan jo kerää sitä yhteenvelosta. Tähän testattiin tähän, että ollaan 25 kiloa, niin pystyy hölkkää ihan helposti joku puolitoista kiloa. Sitä vitusta se joku meikäläisikin näki ihan. Monta vaunia on tulossa olla hengissä kaikki? 3. Tuo alfaan tuki oli kyllä niinku ihan yhtä tyhjän kanssa. Ei me saatu tulla. Ei me saatu tulla. Oliko sä tikka vai tuolla offorilla? No en. Eiku olin. Niin siis me ei saatu tulla. Meillä oli ihan 10 kilon käsky, että meidän pitää ottaa kilometrin päässä. Pitää, siis siinä oli se tilanne, kun mä otin kontaktissa sen vittu johonkin vittu Juliettaan siellä. Ihan missään vaiheessa. Me ei saatu, nyt kun me tultiin, niin se oli käsky. Mutta siis se, kun me otin kontaktissa siihen Juliettaan siellä, siinä olisi ollut sellainen täydellinen paikka näppäin Marjalla, vaan vittu ajaa siihen ja suolata siltä kaikki. Ne olisi voinut yhtään mitään. Juu, me ei saatu tulla sinne. Kuka on vitun paskapeläni? Ei vittu, ampukahan omat nyt. Tos hyvä, jos Stradella olisi joku RPG. Deathmatch switch. Siis me oltais päästy tuolta varmaan tuhanteen kertaa läpi, jos me oltais vaan mentissä. Meidän momentum jotenkin tuossa jokaisessa oli ihan paska. Siis me oltais näillä just vaunulla päästy menee, ties minne. Me oltais päässy vaikka vittu kävelemällä sieltä läpi. Me odotettiin jotain ihan ilmiä asioita siellä jossain puolessa välissä jokaisessa. No mä en tiedä kumpi se niinku hidastis kilo vai... mikä. Pääsiä ooteltiin Bravo enemmänkin, että alkuun... Miten meitä voi odotella, kun me oltiin... Bravon kärki oli koko ajan... Oltiin varmaan joku 15 minuuttia tossa limaa... Mikäs se oli? Mitä vittua meitä mukaan odotettiin? Mehän painettiin koko ajan eteenpäin ja sit kun ei painettu eteenpäin, niin odotin sitten, että milloin saadaan mennä eteenpäin. Siis siinä yhdessä vaiheessa niin Bravo odotti, että Bravo kolmannen se kasattuu itsensä kasaan, että pääsee liikkeelle. Mut siis tää oli ihan perheessä, että alaspa ei sanoo mihinkään liikkeelle. Vaan missä kaikki menee ja se on siinä, ei tarvi mitään ihmistä. Tradella. Siis tämmönen tilanne on vähän. Oli kyllä niinku harvinaisen paska momentumi tässä hyökkäyksessä. Vittu Scotch. Montakaa Tradella kerkeä saamaan tästä. Jaa. Tänään onko ampu. Jaa, Trade puska siis. Sieltä se pudotti granulla. Tota alue oli kyllä tehtävässä ihan merkintona. Toisin. No mikä tää läppäjuttu nyt on, että tuolla esimerkiksi menee toi vehikille ykkönen, V1, mikä tää V1 juttu tuonne V1 tällä tavalla? Mikä vittu tässä on, kun mulla lakkosen kuski? Tosta tuhoutuneesta BRDM:stä kuski. Lakaa. 50 framea. Mulla on jotain ihmistuttarantia välillä. Välillä mulla pyörit yli 70 fps, välillä tulee jotain ihmeä vitu juttua. En mä oo itsellä, jos siis sulla on mitään ongelmaa tän kartan kanssa. Ja miksi noin vaunut ei vaan suolaa noita jalkaväkeä? Onks tää joku juttu? Ei saanu, mennä aikaisemmin. Ja no ihan vitu hyvä. Ei näy, jos on vihollinen tuolla sillä lämpöllään lemparin takana. Ja se on ihan helppo. Aika hidostemppainen tehtävä kuitenkin tää. Tai on ihan helvi. Mut se on varmasti taas stamina syöttä, mitä käy on. Ei, se oli johtaja oli hidas. En tiedä, tuolla joku teki sellanen... Mikroita kaikkia mahdollista ensinkään noin. No mä tiedän, että se on jossain se momentum ihan viemiseen on ihan pelkkä. Siis meillä ainakin meidän ryhmän johtaja hajoili siihen, kun vittu mihinkä ne ei saatu liikkua, kun... Käskonet ei liiku. Ja me taas edettiin eteenpäin, mietittiin, että missä vitussa on tuki. No, ei me saatu tulla. Radiohan siellä yksin takana.
No niinpä tietenkin. Se on tuhoutuneen vaan mielessä. Se päästy siitä näin mihin. Eikö toi jalkaväki voi sanoa tolle vaunulle, että tossa on jotain? No ei tietenkään. Mä tietysti, että tuo vaunut on vielä... Mä tykkään tosta, että demoni yrittää kuollutta paikalla. Mä sanoin sinne, että siinä muuten opa. SMFL on varmaan erittäin rattu viittoisa peli tuolla. Miksi? Miksi? Miki ihot vaikuttaa. Onks muille jotain skriptieroria RHS:stä? Ei. Äsken tullut. No, otsilla varmaan ei ole skriptierori päällä. Kun FPS 8kin toimii. Kun peli kaatuu. Mikä häksy, johon mä tulin liian raskaat. Mä veikkaan, että ne ei saa ikinä korjattua näitä kaikkia bugeja, mitä tässä Arma 3 on. Sitä on kuitenkin melko vanha peli. Afi, nelonen, eikä kaksi. Kuka on offuri nahan kakkosta, kun oli tuon kiven taakse? Kuinka niin? Kuinka monta osumaa sä oikein? Mä näin, kun sä otit tuon viisi oli kaksi osumaa. Eri jätkää. Mä ihmettelin, kun viisi, laskin varmaan 5-6 osumaa vittu rintaan, eikä vaan kaadu. No. Ai niin, demoni vaan kuka, mitä hän? Siinä oli toi vaunumies, jolla on päällä toi sirppelin liivi, jos luotisuojaliivi, niin mitä saa saada sinne? Minä mä vaan katsoin, kun sä oot osumaan osuman perään. Siis oikein kaksi. Ei leissä. Vittu yksittäinen tyyppi, hyökkää kun vittulee säätänä. Ei, tuli kolme, mutta se kaikki tätä paita muuttaisi. Ilmeisesti kuitenkin Luffarilla otti aika hyvät tappiat tässä. Ihan jäätävät tappiat ainakin alusta lähtien. Ei onneksi ooteltukaan vittu tunti tuolla. Mutta miksi tätä pemäärätä taas käytetty niinku nopeesti? Miksi istutaan tuolla saatana helppoa? Katsokaa miten ne on käytetty noita pemäärätä. Rade hyppäsi takaisin vaunuun. Olappa hyökkää tukikohtaan kärjessä on. Merkillä on ollut varmaan tunnin noin kolme jätkää. Siinä on ollut jalkaväkisemmän vieressä, joka ampui niitä tappeen ihan muualla. En mä tiedä, mä en ole. Arvottele käsky, että rynnäköitte vaunujen kanssa tukikohtaa ja tota... Joo, mutta tuossa alussa oltiin tyyliin tuntia tekemättä mitään. Onko noin vaunut ees niinku ryhmien taajuudella? On. Oh, tuntematon mä halusin pitää ne vaunut mahdollisimman pitkään hengissä. Heti kun niitä lähti rynnäköimään, niin sen takia pamahti. Siis ne on hyvin pidetty hengissä, ei siinä mitään. Se on huono, että ne ei jostain... Aika kova paikka muuten tolleen... Härolla on tolleen raskalle kookolle tossa kerrostalon tokassa kerroksessa ikkunan ääressä. Joo, tommonen kohdalla. Tällähän tää oli vähän kylmästä päästä, mutta se on vähän hyvä teidän joukkojen mahdollisimman täysvahvuisena ja ne viimeisten rynnekkiä. Eikö se juurikin olisi päinvastoin, että vaunulla pitäisi saada se murto ja sitten jalkaväkeen vitosta päälle? Siis tossa olisi saanut niin helvetin hyvin murrettu tuon puolustuksen, jos vaan mennyt. No, vittu, kun tää on metsämaasto, niin se voi olla se, että se onnistuu, tai sitten voi olla se, että se tuotaan kokonaisia ryhmiä vaunujen kyydissä. Nyt Rari iskee taas. Elin varovaisuuden periaatteella. Laitoin kevyen jalkaväen kärkeen. Se antautuu. Savuilla otettu. Savut. Vihollinen merkkaa punaisella savulla oman sijaan ja en ammu. Okko, kuittilo. Dari antautuu. Miten antaudutaan? Mitä helvettiä? Miten se tapahtuu? Se vaan juoksi. Interaktion menun kautta sä voit sieltä surrender. Perkele, se ampuu sen meikäläisen ja sit se vasta antaa. Pitää olla. Mikä mahdollista? Ampuivat nyt vaan sen tämmösen pelleilyn. Mitä sit tapahtuu kohon? Deadmani toinen. Ei vittu vaan muis ylihissiin saatana. Ne voi puhua meillä radioon. Kenelle sopimuksia pitää noudattaa? Kuka oli ton vaunus, joka äsken räjähti? Oliko kukaan? Oli Herkisli. Herkis. Miten voi olla mahdollista, että on kiven vieressä punaisella savulla on tunnin ajan vihollinen, ettei niinku tajusta vaikka se jalkaväki, joka on teidän vieressä ampuu sitä? En minä tiedä, minä olin vaan... No, se oli ihan vittu mielenkiintoista. Satana. Mitä? Rynnäkö, mutta kun mulla oli vaan yksi, niin mä en viittinyt niitä. Miten ykkönen ja kakkonen tyras näin pahas? Täällä on helvetisti jengiä yhä hengissä. Mitä vittu mäkelä? Mä löin tarkoituksella meidän jalkaväkijoukkueen kärkeen tapettavaksi.
vittu vihollista on kuullut paljon yhtään. Meillä ei ole ketään enää hengissä. Onhan se vitustikin kuollut nyt tässä lopussa. Mä käydään varmaan eri puolella. Niin. Niin. Skotsi, mä oon puolustajilta. Eikä mä sen tiedä. No moi vittu. Siis puolustajilla on jäljellä vittu semmonen kunnon bluffipuolustus ja hyökkäjillä on melkein täys vahvuus. Voi jumalauta. On niistä sulhaan. Kyllä se on ylitty. Puolassa on niinku jäljellä apat. Niin. Pitäis pistää 10 minuuttia pian muuten tuolta. Kyllä. Mitä sun mielestä? Meidän vaan foreni 10 minuuttia. Siis meiltähän vittu tuhoutunut jo 3 vaunua jo tässä vaiheessa hyökkäystä. 2. Kolmehän meiltä tuhoutui. Kun no, korjaus, jos meillä 4 vaunua on ollut ja tuolla on 2 edelleen niin, liikkeessä. Okei, okay, joo. Kyllä. Tässä oli yksi tuhoutui siihen BRDM:ään ja... Siinä ei kyllä kuollut kuin yksi jätkä, mutta... Miten siinä muuten kuoli vähän yksi niistä vaunumiestä? No eihän se... Ei se ollut edes vaunumies, se oli jätkä kannella, joka siihen kuoli. Taas niin. Näkee muuten ton flanki hienouden vittu, kun ihmiset sitä pääsee käyttämään. Jokainen sisään siis... käynti on niinku tukittu. On se löytsaankin. Kylläksikään pitää antaa propsit tosta, että hienosti rakennautu kuitenkin. Toi itäinen osuus on silleen blokattu, että siinä on... Vaunuilla ei pääse, ja jos on reikä, mistä pääse, niin siinä on miina. Onks noin H-barrierit, niin onks se plänki? Oh. Ei ku ei. No on tota... Mut tuntematon. Se, että tässä kesti oma aikansa oli se, että mun piti hyökätä 5 kilometriä. Uiks nää vaunut tässä näin? Mä en tiedä, uiks ne pelmaa. Ei se, on, se... ei se kestäminen ollu, mutta... Kyllä pääsee ylitti, jos oot vauhdilla meit. Ei se sukella. Varsinkin jos takaluukit on auki. Ja tuolla ylimenopaikka on tuolla kaukana lännessä, jos siitä tulee, että pääsee koukkaan, siltä tuntuu. Mutta joo, toi plankki on vähän, kun sitä käytetään tommosia juttuja tukkimiseen, se oli se kielletty. Siinä meni kiinni. Joku puolustaja, kun ne ei vaati se vielä hengissä. Vaati se, ei puolustaa urhollisesti. Ampuu metsään, joka on tyhjä. Ja sit se tyhjentää toteaa, että ei vittu, mulla on haaset tyhjä. Mut hei, huomas kyllä, että ei jaksanut kyllä 35 kilon varusteessa rynnäköidä aukea ylitse. Ei kovin pitkällä aina. Vitsi, sulla oli niin paljon paljon. Mutta tää on vähän jatkuvista, että rekut ja kaikki täyteen, mutta sitten tää on ihan pitkä. Sitten oli se, että tää on ampumaan metsiä. Mä otin sillä haaseen jumissa, se ei saa vaan tyhjentää sitä. Tiedä, että tiedät, että se on ominaisuus, mitä aseen jumissa. Mm. Sä 3 limasta ja kaikki on liimaa. Onko tuo single spawn? Joo. Tuo vaunu on tulessa. Metis. Ajaja on kuollut. Saiko minä sen sillä perkille metiksellä tuon vaunu? Ai, Vemari on jutussa jo ollut. Hukkuuko tuo Vemari? Ei se hukku se. Ei. Oh, ehkä se pääsee pois sieltä. Menee vaan väärään suuntaan. Aiheesta vaunua hylätään, vaikka vähän niinku lämmin. Onni, kyllä se mikä siinä. Siellä vähän palaa, jos ei se ole katastrofaalinen, niin se on se lämpöeristeen toisella puolella, niin taistelutilassa ei kiva. Lämpöeristeen... Selviää. Palkkialla tukikaa tähän tukkiin. Nyt tuli iskuu kannelle, niin huomaa, että oho, nuotio. Strade vielä hengistä on se ajoin. Pakkarat esiin. Kato mihin. Joo, se otettiin valmiiksi. Eikö Strade ampunut kuitenkin, niin se ampui 3 jätkää sitten vasta rinkautta. Tapa granaateilla varmaan 3 jäi. Ei tässä tiellä ollut viinaa, kyllä, kyllä, mutta tavallaan niinku, että jos se kuitenkin meni seidän vangiksi, niin... Kuka tänään suhisee? No, voihan se jatkaa ampumista. Ei sitä kieltä varsinaisesti. Mut tottakai se sen... Siinä on se solo sainen rajalla, mutta kai se nyt oli hyväksyttävä. Niko suhisee. Se sanoi, että se aikoo uhrata itsensä äitimaan puolesta käsikranaatilla ja tuhota vihollisia siinä mennessään, samalla kun vaunu tuhottiin häneltä alta. No joo. Periaatteessa se oli siinä samassa asemassa koko sen pelin ajan, niin eihän se olisi ollut. Porani. Raimo on kohti jännä nähdä.
herkiskään toi metissä. Auton puolella on mulla ollut. Mutta Raimo pistää kaiken paskaksi. Iikorilla se pitää. Miksi piippee? Hei, meni Raimo. Ollepa missä maskaa. Ei tuolika muutti singolla. Missä se kun pelti halle se kestää luotia noin paljon. Mä olin siinä toisessa bunkkerissa sinä pohjoisempana. Mä tykkään tästä, että tota toi alfa otti raahon vaan eikö ton tronen vaan miksi. Tykkään tästä. Ottiinko sen sieltä sen pitkän toi? Mä tiedän. Eikö toi Krieli osaa mennä takaisin normiasentoon? Eikö se on naatteja? Ei sillä ole aikaa mennä, kun ne on vihollista. Se on taktisesti makuulla siellä, eikö se ymmärrä? Saako maatissa yhtään tappaa, kun ne juoksee ohi? Mitä uskottaa? SMF voi sanoa muuta. Kyllä varmaan, kyllä maatissa varmaan saa. Aika jäynä paikka kyllä. Se on vaan aika nopea alku, joku juoksee tästä. Ei vittu, siitä meni jo! Maatissi! Ei sitä vielä on mennyt. Taisi kai Jerry nyt vetää PMP:tä. Menihän sitä Mäyrynen just. Eikö menihän sit yksi niistä jätkistä ohi? Aika varmasti menee. Nyt Jay tulee siihen. Hiipi men. Tyydy. Ja oi! Ja heittää kratoa. Ei kun kratina pitkä. Melkein ohien niskaan. Paunusta ohjaan, kun johon. Joo, ja vielä yli. Se on mun mielestä niinku tosi hieno. Ampu saata. Me tykkään tästä, että Igor on piilossa. Mikä se ees on sun? Ei vittu, omaa ryhmä lahtas, mut voi vittu. Miten sä olit siellä jossain kaislikossa makuun? No vittu, kun joku vihu ampu mua eheestä ensin, että ahisti. Mitä sä piilottelet siellä? Osuko se mun kessi ees? Ei osun. Ei ollenkaan ammut yli. Joo, tähtäisin siihen alatelaan 100 metrillä. En ollut tiennyt, että se on mahdollista. Minkä takia täällä Buforilla on kaksi kumivenettä? Koska sitä jäsenet pystyy Jari Potton säätämään sitä tähtäisiin tarvittujen aikana. Okei. Okay. No mä olin niin kiire, mä olin niin paskana, että mulla meinas lähteä tai mietin, että mä sen sitten ennen. Mut toisaalta tuolta ennäköiseltä toi keskuksen. Älä kyseenalaistaa Ukraina tai. Mä tähtäisin aika siihen alas. Joo, ei siinä mitään. Se ihan legittiä, että vedätte jokea pitkin sissiryhmässä. Harmi. En tiedä, olisiko se sitten edes lähtenyt. Olisi varmaan, kun armaimallina välttämättä sitä, ettei se kessi tosta vielä, se ei niinku hamut mitään ei tapahdu. Kensei ja Maatissi, last lähellä stand. Jep. Oma palvittu ampu joku nakkitupoa miehen mut vielä siitä saatana. Joo, että voi helvettä. Eli pääset. Kaikki on vihreitä miehiä, niin siinä sattuu helposti vahinkoja. Mm. Joo. Onneksi toi teltta on luodin kestäni. Kuka tässä Nilssonin perässä? Onko? Tuodaan alueelle. Tuo teltta kestää huulaa. Ehkä tuota vastaan pitäisi olla sääntö, että tukkii tiet tuohon compoundiin. Siis se on ton plankin ongelma. Eihän kovin pahasti ole tukittu. Siis mitä vittua, onko tässä nyt oikeesti, että niin kun odotetaan, on yksi siellä on kaksi äijää hengissä. Joo. No, yksi minuutti vielä. Annetaan aikaraja silloin, kun tää on tota niin lyöty kymmenen. Voi kattokaa Maatissia, kattokaa Maatissia. Siellä kyllä hyvät paikassa. Lähet minä ja isäntä hoitaa, mutta tehtä on pois laiton. Maatissa missä se kerran tosiaan. Kuva lyös, että granaatin yli tuli. Voi ei, nyt se kattoo väärään suuntaan. Oh, snap. Siinä pikku kolosta. Jännä tappaa. Ai! A10-62, mutta ei tapahtunut mitään. Tähteen Nilsson. Tähteen Nilsson näitä henkiä. Oi! Ei! Teltta! Ei. Nilsson, miksi teit sen? Teltta haltuu ton mielestä. Se on oikein teltta forse. Ne pitäis aika tarkkaan tietää missä. Kyllä. Mä oon siis kyllä hyvä paikka tossa. Kattoo tosta reiästä. Ukrainalaiset telttaforsat. Mites tää päästä? Ken se voi? Mites muu? Minor victory. Hansi vaan. Tää oli minor victory.
Saatu aluehaltuus, jos aikaa on. Joo, siinä on semmoinen mielenkiintoinen tehtävä. Ehkä vähän opporilla ainakin. Toisella puolella vähän istuskelua, mutta toivottavasti seuraava on vähän enemmän menoa ja meininkiä. Joo, oli vähän tylsä. Joo, tossa ei sit kun tapahtui, niin... Jaa, 5 minuuttia debriefiä, sit jatketaan pelissä. Jos olette jatkamassa, niin pysykää serruussa. Jos ette ole, niin poistakaa. 5 minuutin päästä siirtykää slottien kaavalla. Onneksi ei ollut, tai siis onneksi ei koko konkkaronkka kuoltu siihen yhteen PRDM-iskuun, koska toi oli vielä semmoinen toi juttu, tai tavallaan, että eihän me välttämättä edes nähty vielä siitä, kun lähdettiin liikkeelle sitä PRDM, koska se oli vision rangin ulkopuolella. Kiitos kakkoselle, hyvin meni. No joo. Istumissimulaattori, kyllä. Tuntemattolle laitetaan sitten tota no hostit päälle. Ei vittu, luovutaanko sä nyt? Juu, meillä on sauna. Niin, meillä on se sähkösauna. No sähkösauna. Jääks palkki vielä pala? Palkki, jatko pelaa. Sä ehti vittu, muista paskaa. Ei erkäli perkele. Jees, kiitoksia. Kaikki lähti. Teköhän tosta nyt jäi oikeesti käteen tosta tehtävästä. Näin niinku taktisesti miettii. Tyhjää se, että porukka juoksi, se ihan turhan liian kovaa, olisi voinut kävelläkin. Mm. Koska me vittu istuttiin koko tehtyä. Tässä on vähän, että me mun mielestä tultiin mun mielestä, että meidän joukkue tuli liian jäljessä Bravoa. Eihän me pystytty tukemaan jo pelkästään sen takia, että niin kuin vision range on 1000 metriä, niin ne oli välillä kilometrin päässä meistä. Jep. Stikkas on vielä käy ARPG tovi. Tulee varmaan lähipäivin. Eikö ollut? Ei ollut vielä. Ei ole vielä. Ei toimi. Joo, jos PRTM oli tavallaan aika loogisessa paikassa siellä ihan kartan reunassa, niin pitkä näkyvyys kun se vaan saa ja sit kun näkyy liikettä, niin kyllähän se meidät näkää, kun ei meillä ole lämpärit. Ja roskasapaska. Ja semmosia. Elämä. Purääni. Mitä? Ei mitään. Kerro. Mä oon valinnut tehtävän valmiiksi, se on se mitä testikäymistä tiekana. Eikö se ole vähän iso? Ei kun ihan, siinä on bonuslotti, tai reservislottia siis. Ehe.
12 kappaleen, niin tää on ihan hyvä kokona. Kyllä. Hyvin tehty. Koitti. Siellä on meidän slotin kanava. Joo, mennään. No niin, ja alkoi olemaan taas tauo pidetty, että palataan tänne slotin kanavalle. Ne, jotka ei ajo, jatkaa pelaamista, niin lähtekää mäkeen servurilta. No niin, eli täytetään alfa 10 ja kilo 10 ja alfa 10 ja bravo 10 oppareita, kun sanon hep. Hep. Vielä näitä alfa kymppiä. Vähän liian aikaisessa. Joo. Oh. Jes, kiitos Tonto. Tontolle kiitos Tonto, joo. Sitten Kontsikille vielä ainakin RTO. Samalla ihan kokonaan Opporille alfa 10. Mitäs muuta? Bravo, sinne vielä ainakin RTO. Tarviko alfa 10? Tarviko Tonto RTOta? Sulla on vaan 3 ryhmää. Et tarvi. Okei, vastaan sen sopii. Hyvä pummeri. Pummerille vielä PSG kautta RTO. Ja bravo 10 pärjää ilman RTOta kulmaa. Pistään se pois sitten. Niin, oliko noilla radiot? Johtajilla, molemmilla PSG. Joo, kyllä joukkajohtajilla on, mutta Bummeri, haluatko sä RTO tarviksi? Okei, Bummeri haluaa kuitenkin. Noni. Kilo ja alfa RTO tarvitaan vielä opparille. Ja Blue for Platoon-merikki. Ne on molemmat semmosia slotteja, että missä pääsee oppimaan parhaimmilta. Okei. Minuutin pelaaja slotit, joka niille, jotka ottaa kilo ja alfa 10 RT. Okei, maestro minuutin pelaaja. Kuka on toisen minuutin pelaaja? Kiitos Ari. No niin, eli Ari ja maestro pitää lisätä Ahvenanmaalla. Sitten, oliks täällä assetteja kummallakaan puolella? Taitaa olla perus JV-mätöt. Että joo, siltä. No, kun sanon hep, otetaan squad leaderit kaikille osapuolille. Kun sanon hep. Hep.
Hopforille squad leadereitä. Vietcongilla hei. Vielä Bro 1 ryhmäjohtaja. Kiitos Onko. Se taisi olla kaikki ryhmäjohtajat. Onko? Joo. No, peliin porukat. No hei vaan, Ice Warrior. Tässä näin. Pitää vähän isännöiden miehiä, niin katselen sinnekään. Näyttäisi, että peliporukat on ehtinyt, jos ei ole ehtinyt, niin ei nyt aina voi mitään. Kun sanon hep, slotataan kaikki loput. Ai siellä on joku uusi jäsen, ok. Jemu. Vähän nyt kärkkyy. Kiitos, mutta joo. Älä nyt miksu siellä yhtään hypi. Jep. Loputopporille. Edelleen. Ne slotit, jossa lukee AI, otetaan. Ja niitä, jossa lukee Nobody, ei oteta. Tosiaan, jos on jotain hienompia slotteja, älkää ottako Rifleman, niin ottakaa mieluummin vaikka AT, MG-assistantti. Teamleaderit on erittäin hyvä olla. Näin saa yleensä parempaa kamaakin, että kannattaa ottaa. No, hyvältä näyttää. Pistänkö briefiin? Kyllä, se varmaan näyttää sieltä, että parametrit varmaan ok, mennään eteenpäin. Briefiin mennään. Mitäs kello olla? Kello on 10 yli, aloitetaan viittamalla puoli. Tästähän tulee mielenkiintoinen tehtävä. Mikä mä olin se slotteri? Tai mä olin joku ryhmänjohtaja. Onko perusväyrys viima? Ei onko tässä väyrysin tehtävä? Ei kun rykkee. Onko? Siihen, että jalkauta jos koetaan aiheelliseksi. Joo, mutta siinä oli just niin, mitä no, Lahi ja Jesteri lähti pois, mutta vähän jäi semmoinen kakamaku suuhun kuin siinäkin, että minkä takia me mikä takia me vetiin jalkautettuna Traavan perässä, joka oli just mennyt saman alueen läpi. Siis niin... Mähän sanoin siellä jossain vaiheessa sille, muun muassa Nilsville, että hei, et kysy, että edetäänkö me jalan vai paunossa. Mä sanoin, että jos te pystytte etenemään, tota niin, tai sitten jos te ette pysty etenemään muuten kuin jalan, niin sitten etenette jalan. Niin. Ainoa joukko. Bravo ainakin ihmetteli, että miksei vittu niitä me tuettu yhteen. No, vittu, miten tuet, kun oot sillä hevon perisessä. Ja siinä se, että... En tiedä, tuliko tässä vastaan no, semmoinen tilanne, että mies on joukkueen johtajana, joka ei ehkä ymmärtänyt vaunujen potentiaalia, mutta... No siis,
sanotaan nyt näin, että jos mulla olisi ollut kaksi mekanisoitua joukkuetta, niin toi olisi liikkunut ihan eri tavalla. Mutta kun mulla oli vain yksi mekanisoitu joukko, ja mä ajattelin, että ei vittu. No se väkisinkin, se rytmittää sitä liikettä niin sen siis hitaimman elementin mukaan, mutta kai, se mitä me oltaisiin voitu tehdä enemmän on se, että oltaisiin sutu lähempänä. Ja pelkästään siis se sen takia, että nyt ei ollut niinku. Mutta kun mä alunperin ajattelikin ajattaa ne peräkkäin, mutta sitten kun Nils ajattelin, että mä halutaan mennä tuolta etelästä, mä olisin, että selvä, te menette etelästä. Siis mä kumpa mä nyt sanon syyttää, sua vai Nilssonen, kummalla sä nyt vierität sen syyn? Totta kai Nilssonille, että jos sä ehdottet, että mä voitais paremmin edetä täältä etelästä, niin mä sanon, että selvä. Mä luotan Nilssonin tilannearvioon siinä vaiheessa. Siinä vaiheessa, kun Brau hyökkäsi se punaisen linja yli, vai sininen linja, kun se oli sen tie yli, ja me ammuttiin sinne tankoon, kun toisella Thororin ampui meidän vaunulla, ja ykkönen ampui kanssa, niin sitten Nilssoni kielsi, että tuli seis, ja mä, että mitä vittua. Mä sitten, että me kyllä edelleen ammutaan sinne, että siellä on vihollisen jiipeitä, Blahi näkee kiikarille. No, ei ollut vielä Bravo yli. Sirpaleet liisi omiin asti. Mistä HE-krenaa? Mun mielestä KK:lla sitä lamautettiin sen jälkeen, kun mä todettiin, että sillä on omia. Mut se, että siinä vaiheessa niin mä sanoin Nilsson, että minkä takia me vaan, jos siellä on jo Bravo siellä asemissa, jos on vaunulla panettu sitä aukeen yli, tie yli ja hanaa. No mutta siis se oli, se halusi välttämättä edetä niinku Bravon rinnalla eikä Bravon perässä niinku moni alueella. Mutta tässä on just se, että olisi ollut hyvä, jos oltaisi edetty enemmän Bravon rinnalla, saatu se kumppani ja kyrpää ottaa avoriviin. Niin mun mielestä se olisi pitänyt mennä, niin kuin mä alun perin suunnittelinkin, että olisi mennyt peräkkäin sievästi sieltä mettän keskeltä. Ja se avoimella tukeminen oli ihan hyvä idea, mutta ette koskaan päässyt tukemaan sitä tehokkaasti. Niin kuin emme saatu mennä. Niin, Bravo oli koko ajan kontaktissa, vaan meille vaan sanottiin, että odotellaan, että kohta lähdetään hyökkäämään, ja sitten siirryttiin 100 metriä, ja jalakautetaan tähän, ja varmistakaa eteläsuuntaan, jossa vittu kartan aluekin loppuu kesken siihen, ja joo, se Maatissi oli ihan perillä sit. Onko se Maatissi taas nolla tää alussa? No. Siis ihan oikeesti niinku et se ei pysty pelaamaan. Pystyy se pelaamaan. Perustyperi. Onko? No jos siellä ei tarvi mitään tehdä, niin niin, mitäs me tehdään? Tarvitsä pummeria mua just nyt? Ei. Mä käyn tupakella. Terva keuhko Heikkinen. Pensseleitä meillä on. Ottakaa pienetkin. Ei vittu, meillä ei olisi lyhyitä kaikilla. Perinteinen viidakkohomostelu. Tak-takikään ei enää näytä, niin vittu on porukka hukassa. Tulee semmoista sopivaa ahistusta. Juu. Jotkut tykkää, jotta ei. Kyllä. Neljä lipasta. Jee. No, autoissa on sitäkin enemmän. Miks me mennään? No, ihan sama.
Turalessa on ihan perkeleesti tota KK:n kuuloa, mutta aika ujosti näyttäisi olevan tota... Eiku joo, onhan tulla AK:hankin. Katoin vähän. No niin, sanotaan rekoissa 40 lipasta. Sanotaan, että ei noin nyt ainakaan lopu kesken. Niin joo, kun mulla oli Nagantti, niin... Pitää no, lipasta siihen. Niin, sulla on vielä Nagantti, niin... Pelin paras on se. Pop hamburger. Onko ykkönen kuulolla? Kyllä. Odotapa vielä pitkä, pikku hetki. No mä odotan. Sä oot niin tottunut siihen odottamiseen. Kyllä, ei ainakaan yhtä hajoteen. Viitisen minuuttia briefiaikaa. Ilmoitelkaa chatissa, jos tarvitte lisää aikaa. Rupeeks merkkaat? Ei tää. Noniin, Alfa 1, ootko kuullut? Kyllä. Teillä tehtävä on mennä kädessä, joukkueen kädessä, jalkautetaan tuohon K-jalkautusmerkille. No. Otatte siitä, varmistatte heti sen ympäristön, kun olette jalkautta. Sen jälkeen, kun ollaan sitten porukka saatu kasaan, lähette kohti tuota A-väijy-ykköstä. Jossain tuolla alueella on todennäköisesti joku vihollisten tunnustelijapartio tai joku vitun konekiväripesäkä tai joku paska, niin siellä tarkkana. Ja sitten laukasette sen väijy ennen kuin sinun koko vitun joukkue siinä. Saitko? Kyllä mennään ansaan. Niin, ette mene ansaan. Sitten A-väijy 2 on toinen paikka, missä voi olla mahdollisesti jotakin paska. Ja sitten on Alfa-tavoite 1, se on kolmas väijypaikka, missä voi olla. Elikkä varoitte niitä ja laukaisette ne väijyt tarvittaessa vaikka sitten ampumalla ennakkoon semmoisiin paikkoihin, mitä ette voi muuten varmistaa. Sanoinko me mennä tota mäen ihan rinteen päällä, jos siellä vaan on semmoinen maasto? Niillä on yksi, niillä ei, jättäkää se tolle Alfa 2, joka tulee teidän oikealla puolella. Pysykää te enemminkin sille, että näette ton tien tosta. Onko? Tietenkin tarvittaessa, jos maasto vaatii, niin kierrätte sitä, mutta ilmoitelkaa siitä. Ei se. Ois vaan ehkä ollu hyvä nähdä ne ansat, mutta joo, jatketaan me tuolla. Jos se kakkonen menee. Niin. Joo, me kiivetään sinne mäelle. Hyvä, ja sitten hyökätään sieltä tonne loppuun. Katsotaan se yhdessä. Elikkä Alfa 2, te tulette sinne Alfa 1 välittömästi perässä ja oikealla. Ja kattelette tuota mäkeä koko ajan, elikkä tuota meidän oikeeta sivusta. Joo, me mennään varmaan tosta Niilo 1, 2, 5, jotain tämmöstä linjaa, että käydään se ihan mäen laki päälle, koska se on niin houkutteleva paikka pistää semmonen koukkupartio sinne kylkeen iskään. Mut tää pitää huoli siitä, että ette hukkaa sitä, missä ykkösryhmä on. Ette mene liian kärkeen tai liian jälkeen. Keskustelkaa keskenään ykkään koko. Onnistuu tämä. Ja me vois muutaman merkin laittaa, mistä selvompi meidän kertoa, missä mennään. Tuolla suunnistaminen on niin epätoivosta, että yritetään vaan pitää joku kontakti. No niin, hyvä. Settiötte sen sitten pelissä. Sitten kolmonen, ootko kuulolla? Kolmonen kuulun. Te ootte siinä reservissä. Tarvittaessa mä laitan teitä koukkaamaan jostakin päin johonkin tai hyökkäämään jotakin reittiä johonkin, mutta niin kauan kuin teillä ei ole mitään erilliskäskyä, seuraatte ykköstä ja kakkosta ja pidätte teki huolen, että ette mene ohi niistä muista ja että ne ykkönen ja kakkonen eivät mene toisistaan ohi. Ja sitten erittäin tärkeä, niin aina kun pysähytään johonkin, te alatte katteleen sitä selustaa ja niitä puskia sieltä, ettei sillä tule mikään vitun puskasissi koukkaa selkään. Saitko? Kyllä. Hyvä. Noniin.
silleen jatketaan tonne alfa-tavoite kakkoselle. Siinä sitten todennäköisesti laitetaan yksi ryhmä tukemaan sitä tavoite kakkosta ja kaksi ryhmää menee tonne tavoite kolmoselle. Katsotaan ne sitten paikan päällä, mitkä ne on, mutta näin alustavasti ykkönen jää tuohon tavoite kakkoselle. Vittu, miksi mä nyt saan merkattua sitä? Ja kakkonen, kolmonen menee tuonne oikealle. Ja sieltä sitten tuetaan, että omat hyökkää tuolta pohjasta. Tässä on sitten huomattava omien ampumisen vaara tuonne, niin olkaa varovaisia. Ja sielläkin, kun ollaan tuolla asemissa, niin kolmosen tehtävä on myöskin suojata sitä selustaa, eli N9, N8 suuntaan. Tietenkin jokainen ryhmä vastaa omasta lähiselustastaan. Pitääkää niitä ukkoja sinne selkää. Onko kysytty? Hyvä. Tärkeää. Ykkönen laukaisee väijyt, kakkonen hoitaa idäntä, hystyksiä pysyy ykkösen tasalla ja kolmonen aina kun pysäytään tai taukoa, niin katsotte selusta. Radiohommat on varmaan aika selvät. On. Meillä meni. Ampukaa vitusti. Kakkonen poistu. Kakkonen poistu. Kolmonen poistu. Riffa aikaa 2 minuuttia jäljellä, ryhmäperi. PSG kyselee, mitä? Ylipäätänsä kun... Huomio. Pitäis asentaa koneen uusiksi, ne ei kiinnosta sitä pätkää. Kyllä. Muumio. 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 Muumio, koneen asennus, ok. Mennään asentamaan Troskalle uutta konetta tonne ensin A-väijy-ykköseen, eli me mennään laukaseen yksi väijy. Eli me mennään ansaan. Jonka jälkeen kun meillä on se ansa menty, niin me mennään seuraavaan ansaan, joka on A-väijy 2. Onko? Okay. Kun me ollaan menty jo kahteen ansaan, niin me mennään kolmanteen väijyyn, joka on A-tavoite 1. No ne. Eli... Kuka vettää? Kuka se oli se musta mies tästä ryhmästä, se kärkeä? Niin, mä en tiedä, miten näyttää partiot näyttää ihan hyvin jaettu, että se vihreä partio voi mennä kärkeä sitten. Ei mulla ainakaan näy mitään partiomerkkiä. Sen keltainen partio voi sinä olla tukemassa perässä. Ei vittu, ei sillä ole missään mitään partioja. Sinne partiot. Niin. Haluatko tuntematon itsellesi alaisia? Mitäs siellä on? En mä tiiä, haluanko mä. Et sä välttämättä tarvii, sun KK-partio, Sinko-partio ja... Torurin. Mä aloisin, jos meillä on 2 riflemäniä vaan. Turvatumpeen, lapset rakkaat. Jonni, otatko sen esille ja laitat siihen vihreän tai sinisen valmiiksi? Mä luettelen sulle nimiä. Äänä tuli. Finn Johnny. Ja Hörin, et sä se partio, jonka voi heittää niin kun kärkeen Troska. Kuolee. Finn Johnny, Andy Troska. Voi mennä Troskan kanssa tekstona. Mm. Samassa. Sitten siellä, onko meillä yksi ylimääräinen? Laita Stobe siihen samaan, vedetään 4 hengen partit. Jos mä nyt laskin väärin lyhyellä motikolla. Ei, kyllä se on. Ei vittu, näyttää ihan kauheita kaupeena. Tee vuosta. Joo, ei. Laitamme ja sitten Tororin puhtaaksi. Palkki. Tororin palkki Jerry Bottom. Ja viimeisenä sitten Scotsi siihen partioon, ja tuntematon omassa yleisessä yksinäisyydessä. Onko okay, aina partioon just silloin, kun tehdään mä en halunnut niitä? Tehdään niin, miten niin, että halunnut niitä? Mä halusin semmoisen partioon, joka niin voi heittää kärkeä, jos ei ole mitään tärkeää. Siis se Scotsi laiteen vaan. Minä Stope voidaan kuuntelis muodostaa yksi kuuntelis partio. Kuuntelis nyt loppuun. Tehdään niin, että sininen kärjessä ja Scotsi tunnustelijana. Ok, briefi aika ohitte. Pyyreen laittaa tehtävän käyntiin, kun ehtii. Jotas mä voin vielä tehdä tota... Nan tuntema. Scotsi on siellä 30 metriä kärjessä koko ajan. Scotsi on se joo, menee siellä kärjessä, ok. Mennään jota paettu. Taas. Se vitu näkelee sen laulun. Vittu jää muuttumista keskellä. Täällä edes pari tuosta. Herra Scotts.
vittu on kans joku efekti ja nyt on täysin. Mä sanoin, että voin pidellä tiketsiä ne kylmällä lusikkoa. Niin, kyllä mä sen kuulun. Tärkeimmät asiat. Ja sit mulla ei sitä muuta granaatteja on tarkoitus. Sulla on toi kaikista tulivoimaisia aseissa, mikä erikin muuta. Kyllä, mä olen itse sanonut. Mitä haluaisit, että mennä tää konekiväärikies tai tää spotsi? No siinä on mun miten sitä nyt on se kärkipartio? Se on nyt toi sininen tilalauta. Oho. Mitä? Ei mahdu kytiin. Jaa. Kuka puhuttiin? Alfa 1. Koska pärjää itse vihreät sun? Alfa 2 verkos. Alfa 3 verkos. Onko... Mennäänkö tähän autoon? Miksi mä en tiedä väärässä paremmin? Koska... Koska... Niin? Yli! Missä on vielä? Vittu, tuo on tuo Moodboxin reetopolvi, tuli loppuks kätevän snapin käyttäis. Pystyt vetämään semmoista niinku... Piirtää semmoista kurven siihen, semmoista kurveja ja sitten se sen mukaan vetää ne... Voin sanoa, että... ...topolvit sinne. Voitais nousta tohon ajoneuvoja, jompikumpi partionjohtaja, josta menee ajamaan. Rorin ajaa. Meillähän on radio, onks kaikilla radio vai pelkästään partionjohtaja? Haras! Haskini! Seurastaa. Me ollaan siis se kärkipartio. Me mennään kärjessä. Kakkonen tulee meidän perässä. Meidän tehtävä on laukasta ne väijytykset ja hoidella ne. Voitetaan mennä tota meidän punaista alfaviimaa sillainen mahdollisimman tiiviisti sitten piilossa. Hoidetaan pimeydessä. Itse mä yritin mennä johonkin muuhun blokkiin, niin sanoin, että mulla on varattu tää. Meistä takaisin. Joo, että jos sä otat sotin, niin sä et pysty sen enää vaihtamaan. Joo. Ei se enku varmaan pääse. Kun siinä oli enku, niin se heitettiin varmaan pois. Joo, se heittää se vittu. Joo, hyvä. Se on Jerry. Älä temppu sinne yhtään auot päätös, vaan temppu. Ei vittu nyt temppu. Sori, mä kuulun sinne. Tosiaan varautukaa siihen, ettei heidän jalkautuksen tuntumaan tarttunut vihollisen niitä sittejä tulla kirmaten.
mitkä alkaa varuilla näkin. Epäilen suuresti, mutta joo. Joo, ja sit kun mennään tonne jalkautukselle, niin kymppikäskin varoitella. Mitä siellä voi tapahtua? Ja voi olla jo... Niin Tracerilla on molempia. Tracerit on niin hyviä, kun niillä pystyy näyttämään, mihin pitää ampua. Tuli taistelussa, kun yleensä se vihollinen tietää, missä me ollaan jossain vaiheessa. Ei enää väliä. Kapitalistisijasta, jonka tapatte, niin saatte markan. Onks täällä vain täsmätysmätietoa ei kompassi? Ei, se on aina, jos sulla on kompassi. Okei. Okay. Ajoneuvossa taitaa olla, joo. Joo. Se on mielenkiintoinen. Sanokaa sitten, pitäkää oikeesti ne välit, että näette missä olette, koska nyt ei voi mennä nollataulussa, kun Sacktagissa ei näy enää kuin kaikki. Onks se nyt silleen? Tuntematunne, suunnistatko se? Mitä? Tunnistatko? Kenet mun pitää tunnistaa? Mitä vihollinen. Vihollinen on jenkki. Mitä vittu on? On täysin vihreä. Jos ei oo mustaa pukua viholla, niin saat ampua. Niin, että on toi onko. Scott. On meillä pulttilukko. Niin, niin vaihda, vaihda rynkkyä. Onko? Scott, se on tuolla ehkä tänne. Ei tässä oo. Scottsi! Sanokaa se Scottsille, että tulee autosta pihalle. Ei se sano, että ei halu vaihtaa. Voi vittu! Ottakaa ne kaikki käkrit mukaan, että kormaa. Kuulitte kyllä mitä pitää tehdä savukin mukaan. Ei kiinnostuta savuja. Tungeet niitä vaikka perseeseen. Tää on jo täynnä. Siellä on eniten savuja tuolla enää aikana. Kuka te on kuskina? Torori. No voi, me ei eksytä. Mä en varmaan mennäkö me... Kiloa varmaan menee kärjessä, seuraa sitä. Jos ei mene kärjessä, niin minä navigoin. Kyllä. Tästä on erittäin vaikee ehdotus, kun ensimmäisellä vasemmalla. Jonni. Mitä puhukassa? Jonni. Me olemme nyt OOAN parkkerilla. Niin me emme käänny enää vasemmalle missään vaiheessa. Voi voi, Johnny. Onko sä huomannut, että noi on kartassa vaan statikkeen markkeria, ei Blue Force trackerissa? On, trackerimerkkejä on. Oho. Trackerimerkkejä. Niin Johnny, mä nyt silitän vähän sun päätäsi. Noin. Noin, nyt on kaikki taas hyvin. Mennään tappamaan alle. Jalla jalla, aja aja aja! Didi Mau. No niin, Heikkinen kaa. Hurraa! Mitä mä en siinä? Joo, mennään. Aivan naamaa.
visuja, no, mä oon tuli tikkuja. Kakkosella. Kuitti. Siinä onko jellolta mihinkä voi pypät? Nyt ajat eteenpäin. Mitä vittua siellä nyt joku huutaa? Ei vittu Scotti! Siihen talolle. Kaska on vitu. Minä olen ratissa. Tämä määrää. Otsi yli laidan. Hyvin, ok. Alfa ykkönen jalkauttaa tässä. Tää on niin sun paskan kanssa. Niin, kerro radiossa. Jatkammeko me nyt tästä saman tien nordiista? Mennään siihen A1 kärkipisteen. Vittu, mistä helvetistä me tiedän, missä on A1 kärkipiste? Se on siellä kartalla. Haista sinä mursu vittu. Skotsi kärkee, Ottomi seuraa Skotsi ja mekäläinen siis sitä viimeisenä. Mä olen lähtenyt liikkeelle A1 kärkipisteelle. 10-40 suunnassa. Mennäänkö junnuun? Kakkonen lähtee tämän perään. Ehdottomasti. Mennään todella varmasti eteenpäin. Älkää hukakko partio tänne. Täällä on joku Heikkinen nolla täällä osalta. Aha, mä otin teen mukaan toisesta. Tuut lause kympistä. Oho. Oho. Tänne tulee sitten nolla täällä Heikkinen meidän mukaan. Joten ampukaa se. Eiku älkää ampuko sitä. Mitä vittua täällä nyt tapahtuu? Täällä on nyt joku... Kakkonen ykkönen. Kakkonen. Älkää änkekä meidän läpi. Okei. Täällä on nyt joku Samuli taistelemaan seassa. Samuli. Jopa minun mukaan. Noni. Älkää nyt menkö sen sinisen perässä. Johnny, pidä huolta sun partiosta, koska niillä ei ole radioja. Mm, ja sähkökissä ei näy. Onks sä hukannut joku kyse? No, mä sanoisin, että sun pitää silmällä sit hankkia. Mä kysyn, ootko sä hukannut jo yhden? Minä 1, 2, 3, 4. Joo, hyvä. Ei mitään hajua.
Älä mene metsään. Jos metsään haluat mennä nyt. Niin todella yllätyt. Töhöri. Lät. Miten menee? Eksytään niin maan vitu. Missä me ollaan? Varmaan 219 mäellä länsipuolella. Edessä pitäis olla. Me muuten mennään northeastiin. Me voimme mennä northeastiin. Me mennään northeastiin. Kuuntele. Otetaan seis, kun päästään polulle. Edessä tulee polku. Eli kaikki on. Okay. No ne mäen päälle ei saa me mennä sitten. Pysytään mahdollisimman lähellä tietä. Koitetaan nähdä se tie oli muuten. Tuli käskyä vähän. Kärkipolulla. Eli ollaan alfa 1 väijy ykkösen länsipuolella tai eteläpuolella. Jompi kumpi todennäköisesti saattaispuolella. Joo. Tuo oli vähän käskyä, että koitetaan nähdä se tie. Tätä sitten voida seurata tätä punasta. Oi vittu. No me jo mennään nyt tällä. Mennään nyt eteenpäin. Eli otetaan lähemmäskö tietä, Y vai ei? No. Otetaan selvä, jei. Okei. Liikutaan. Mä en mitään ajoa, missä me ollaan. Joo, voi. Ei, mä löysin sen polun. Really? No tie näkyy nyt Northwestissa. Tulee hienoja kommentteja takarivista. Ei me nähdä se tie. Onko oli jatketaan matkaa. Koko aika ollaan jätetty matka. Alfa ykkönen tässä alfaa. Väijy ykkösen siinä ylittäessä puolustuun. Koko mihin ne meni? Autta pyykkylään. Tosiaan ykkönen joutuu liikkuun täällä jonossa, kun muuten me eksytään. Kakkonen tulee aika jonossa ykkösestä. Kolmonen jonossa kakkosen perä. Nyt vois näyttää hienolta AR. Tosiaan, sanokaa niille teidän partiolaisille, että kattelee ylös ja alas. Joka suuntaan, kyllä. Kolmonen, kolmonen. Kuulin huhu, että jos pistää aseen mataliksi steady modeen, niin tota, se ei mene niin nopeasti toi. Vanhaa. Se oli vanha turkkiin jo. Älä kuunnellaan luoltoääni. Sata ropisee. Peli pom. Peli pom. Liikesuuntaan tällä hetkellä pohjoinen. Yritetään ottaa vähän paremmin kuin kiintiästä. Ykkönen. Teistä länteen rakennus, sillä M2 on omia ja Bravo joukkuissa. Uitti M2 omiin. Tosiaan M2-osalla nyt omia, eli viesti se olevan kylään. Ryhmä se. Näkyy. Vihollista turpakin Northwest vihollista sinisen tasolle avorivi. 50 metriä Northwest. Alfa ykkönen havainnon pakenee. Vihollista meidän Northwestia. Ne pakenee Northiin päin. Joo. Eli tie toisella puolella vihollista oli havaittu. Kynttysää ykkönen asemaan. Odottakaa, että kakkonen päätyy. Ei avata vielä tuulta. Otetaan asemat vihollista kohta. Kakkonen menee tuonne mäen puolelle ykkönen. Tosiaan ne meni karkuun päin tuon tien toisella puolella tai jos se. Eli tien toisella puolella menivät pohjoiseen päin karkuun. Se oli oikein siis, onko? Älkää avatko tuunna, oli käsky.
Toivottavasti kukaan teistä ei ampunut. Ampuko meistä joku vai ei? Ykkönen, kyllä. Ykkönen. Sijaita. Odot. M2:sta ykkösen sijainti, se on se silta, me ollaan siitä northeastiin 100. Joo, sinne sillä on ihan käsi oppaasi. Ikku se oli innoissaan. Onko? Ei paljon sinne, joo mies jäi. Kolmonen. Ilmoittakaa, kun olette saavuttanut ykkösen tasaan, sen jälkeen siirtykää sinne selultasuojaan. Ykkönen on siis ihan melkein tien vieressä, joku 50 metriä. Kolmonen on täällä mäkeen ykkösestä. Me yritetään tuudistaa tää mäen päällystä, koska me kuultiin duubi-duubi tai jotain vastaavaa tuolta jostain northeastista. Eastissä? Tuo mäen päällä menee sitten omaa kartia. Kakkonen sijainti siinä kartalla. A2-2B. Ottakaa asemat siitä harjanteelta, kun se on teillä pussattu, ja ilmoittakaa, kun olette sinne asemassa. Mennään tuohon mäen päälle, saadaan siis paikallisesti tuu paremmin. Hei, miksi täällä meidän asemissa on stanakkeja, morfiinia ja pandake? Hyvä kysymys. Me ei olla otettu lähikontaktia missään vaiheessa. Siis täällä on spanakkilippaita maassa. Kuitti, eli vihollista on ollut jossain tässä. Kyllä. Kysymys. Joo, kysymys. Jatketaanko liikettien myöntäisesti? Meidän oli... ei vielä. Kuitti, ei jatketaan. Ootte ottaa kolmonen. Me ollaan kolmonen. Okei, me ollaan ykkönen, on tässä tehnyt ihan norset is. Ykkönen, kyllä. Ykkönen. Siirtykää reitin mukaisesti siihen N3:n pohjoispuolelle ja ilmoittakaa, kun olette siinä. Kakkosen pitäisi olla siinä N3:n eteläpuolelle. Kuitti, ykkönen sai. No niin, kullan nukut. Ihan mä en huipulle tällä hetkellä. Kohde M3 siitä pohjoiseen. Kakkonen, yrittäkää olla paljastumassa. Kakkonen on jossain N3:n eteläpuolella. Tästä, niin se olisi hyvä. Kuitti, järjestäydytään uudestaan jono. Mä äsken paljastu, kun ne ammutteli tuolla jotain. No ne ammut tää toista joukkuet. Ei kerrota niille, että molemmat joukkuet on täällä. No nyt sininen löydetty. Lähtikö kolmonen? Odottakaa sininen, että vihreä on valmistu perässä. Ja haluan, meidän tehtävänä on mennä piilossa, eli Heikkinen. Ei avata tulta ennen kuin pakko. Ei avata tulta ennen kuin pakko, sain. Vihreä näyttäisi olla täällä häräpallossa. Tässä ykkönen. Sininen valmis vihreän perässä. Kakkonen on itse asiassa tällä hetkellä tässä Niilovitosesta South-Vettiin olevalla vaaleella aukealla läpällä tällä päällä. No niin, nyt vihreän päässä. Ottakaa Hyökkäkää niiden päälle, puskekaa niiden päälle. Nyt menkää niiden päälle, kimppuun, tappakaa ne saatana kapitalisti siellä. Kolmonen, kyllä. Saatiinko me niitä? Köhörin? Ei oo mitään varmistettu. Onko?
Puskekaa vaan niiden perään, suolataan, otetaan ne kiinni. Ei päästä niitä karkuun, kattokaa puskana, mutta tapetaan. Mutta muistakaa, jossain niillä on kolmosen eteläpuolella se kakkonen, tuo kukkulan päällä. Myötäillään tietä, sai. Viho omia jalkaväkiä kukkulan päällä istu. Tuo oli mun mielestä minulla se nääntö. Se tuli liististä, sä oot liististä. Myötäilläkö edelleen tien myötäisestä? Kohde on Niilo 3 ja pohjoispuoli. Tien myötäisesti paras mennä. Kolmonen. Kaksi. Kolmonen. Voi vittu! Noni. Ei vittu, Skotsi. Mä ammuista jätkää sieltä tien toiselle puolelle. Voi vittu, Skotsi. Kuoliko se siihen? Ei se vittu kuoli. Tähkäsin just keskimassa ja ammui ja ei se vittu kuoli. Kyllä kuoli. Voi vittu. Nyt oli niinku hieno fiilis, mutta ei voi vittu. Mitä toi Bravo tekee? Onni! Ai vittu, siis minä olit siinä ja minä asoin. Tuossa je... Kyllä, kyllä. Sinä tappoin minut ja minä tappoin sinut. Ei vittu voi pitää jelliä päällä. Olen tyytyväinen. Sain Mosinaketilla tapon. Joo. Mun siis... mielestä mä ansaitsin enemmän kredittiä, koska mä tuhoisin sen vittu jollain hevopituun. Oh, se oli aika pitkälti. Mä katsoin pitkään aikaa, kun sä juoksentelit siinä ja sit sä käännyit ja näin. En tiiä, kuinka paljon... No ei, kun me ooteltiin tulenavausta ja mä näin, että sä huomasit mut, niin ammuin heti. Niin, olis pitänyt, mutta... Ja haittaa, mä tapoin kumminkin ryhmänjohtajan. No, mut vittu, mä oltiin ihan paniikissa, kun siinä oli ollut se yks hetka aikaisemmin, mikä on meidän puolella tiedä. Mut siis, tämähän on ihan vittu helppo puolustajalle tää, nyt tää rakkaan. On tää vähän. Mä en tiiä, mä ammuin näitä monta granaattia, mutta nykyään tapoin vaan yhden näin. Sillalla tehtiin eka. Tossakin oli se, että mä kuulin kun Jerry pottamassa on vihollista tien toisella puolella, mutta kun sillä on jelli päällä, niin ei se tieto välity täystään. Kun ollaan totuttu johonkin tiettyihin juttuihin, niin... Jos voisi vähän aikaisemmin kuulla tien toisella puolella, niin mä olisin heti laittanut vaan kivärikranaattia sieltä toiselle puolelle. Mutta... Ai tie toisella puolella? No, se varmaan... Koko... Saatiks me sinä... Hyökkäyssä ketään henkeä? Ei varmaan. Mitä sä oot ketään henkeä? Mitä sä kuulet? Ei puhuta kuin kaksi kuollu. Kärkeä kuollu, kuten yleensä. No haistakaapa paska. Hyvä tuntemattoman puhu, kun mä murhasin sut siihen heti. Mä kuolit ennen mua. Miksi sä tulit mun kärkeä tuntematon? Piti tulla koska sulla oli hyvä idea, että tulepa kärkimiehen viereen. Ei, mun tuli piti sanoa, että kato tonne pohjoiseen, kun muu ryhmä menee jo tuolla vitu kilometrin päässä susta. Ken seikö se meitä? Helpoin ryhmänjohtajan suolaus ikinä. Ken seikö se oli? Yksi. Ken se on ryhmänjohtaja, joo. Mut se tappoi siis, meidät. Tää viidakkotaistelu tarkoittaa joo. Sitä, että yökkään voi olla ihan reivas kirivoima. Olisiko tänne lähteä vittuun sitäkin? Mä luulin, että se on saattanut irti. Viidakko hyökkää. Tässä oli varmaan ajateltu, että tää olisi semmoinen, että toi Bluford puolustaisi tota amerikkalaistyyli tota fobia. Nythän tää meni tämmöiseksi viidakko-kohtaustaistelu. Siis sehän on armassa ihan vitu itsemurhi jäädä toi tukikohtaa puolustamaan. Niin on, mutta siis näitä ratioita on vähän ajateltu tässä varmaan sillä tavalla. No, varmasti ajateltu, mutta kun tehtävän tekijän pitäisi tätä lähtökohtaisesti. Kensä ei ottaa vähän tulta kaikkea. Jos sulla on asioita, miten tää tehtävä on pakko pelata. Niin se on ihan väärä visio, tää lähtökohtaisesti. Ei joo. No, niin. On se. Ei, sä voit laittaa semmoset laidat tyyliin, täysin pelitekniset laidat, joiden yli vaan ei voi mennä käytännössä. Ja sitten toivoo, että se menee siihen, sä tahot, mutta varmistaa, että siitä tulee miten käyttää peli silti. Ei, mutta siis oikeasti, että apissa on pikkuhiljaa alettu mennä enemmän siihen suuntaan, niin siis tää on hyvin, jos mun kääntää vaikka toisinpäin, että se on sun jenkkikomppania, ja sitten kongi sisse ja metät täynnä ja silti kongi tässä. Koska meillä on semmoisia tehtäviä. Mitä? Siis,
Ei, mutta olisi ihan kiva tässäkin variantissa, että ne olisi muuttanut ehkä vähän noita kongisissa, että niillä olisi vaikka enemmän KK:ta ja ei olisi mitään kiväärigranaatteja, sitten niillä olisi kyllä granaatin heitin. Vittu, kun olisi pitänyt ottaa irti siitä vaan. Pesi vähän hassua, että niillä on kiväärigranaatit. Eihän ne kuppareita ollut paljon vielä vaikka. Ah, ykkönen on ottanut eniten osa. Eikö muuta ottanut yhtään mitään? Kolme jätkää niiltä on kuollut. Okei, se ei tappu niistä kaksi. Ja samaan aikaan Opforilta on kuollut kaksi ryhmänjohtajaa jo. Siis mä odotin, että meidän muu ryhmä on saavannut tulen sinne Kensanin suuntaan tukemaan meitä. Tosiaan jos näkee vihollista, niin huutakaa Jellillä. Mä en ymmärrä, että tuo porukka ei pitänyt Jelliä päällä. Otin kontaktia sen, miksi siellä huudeta. Miksi sä sanoit alun perinkin, että pitäkää Jelli koko ajan päällä? No kun mä ajattelin, että se on itsestäänselvyys. No mä ajattelin pitää Jelliä sen takia päällä, että me ei huudella vittu viholliselle. Täällä muuten ollaan. Me ainakin, vaikka oltiin puolustamassa, nyt käytettiin Jelliä suoraan sinne. Pakko siis kun ei ole radio ja sillä huudetaan. Hei, mutta siis älä oleta mitään. Siis on paljon vähemmällä, sä oot paljon enemmän niin kuin anteeksi, kun sä et oleta mitään. Että joku voi sanoa, että kyllä toi itsestään selvää, mutta ei se välttämättä. Ja siis mulle ei vaan niinku, ei tullut mieleen, kyllä mä niinku itse huusin sen Jellillä. Siis kyllä puolustajana meidän ryhmä ainakin käytti Jelliä heti alusta lähtien, ei edes harkittu tollaista, koska... Hyökkäjänä, että sun ei tarvitse periaatteessa käyttää sitä viestintää. Joo, mutta toisaalta hyökkäjänä teille taas, niin kyllä teidät nähtiin, niin se, että te huudatte Jellillä, ei olisi muuttanut sitä tilannetta miten. Vittu, sama on jo Tracerikin, että jos sä oot kontaktissa, niin näitä Tracereitäkin voi käyttää, näkee pahan omat, missä viholliset on. Mm. Siis totta kai Tracereit käytä, sillähän ryhmänjohtaja osoittaa, että missä viholliset on. No, mutta ei niitä saa käyttää. Miten niin ei saa käyttää? No, kun vihollinen näkee, missä me ollaan. Voi vittu, kyllä se näkee suuliekin viimeistään. Kyllä. Ja samat savuista, ei saa käyttää savuja. Ei koska... savu, mitä, älä nyt tuohon. Ei. Siis savuja ei kannata käyttää silloin, kun sillä ei ole tarvetta. Siis savuttaminen savuttamisen takia on tyyppärää, mutta jos se on oikeasti auttaa esimerkiksi etenemään tai vetäytymään, totta helvetissä käytät savuja. Eikö näiden puolustajien pitäisi olla siellä puolustettavassa kohteessa? Ei, niiden tarvitse olla siellä. Ei. Se on vähän immersio. Ei tietenkään tarvitse olla. Mielestäni se on ihan pöhköä, että niiden pitäisi vetää joku tämmöinen, että me ollaan täällä fobissa, ei muuta poisita täältä. Ei, totta kai, jos puolustaja kokehtaa, niin nyt kannattaa puolustaa kohteesta muualta kuin itse kohteelta. Se on erilainen tehtävä kuin mikä tämä nyt on. Että joskus on hauska pelata erilaisia tehtäviä, että joskus voisi olla ihan mielenkiintoinen semmoinen, että ne on siellä fobissa ja siinä ei ole silleen niin kuin aavikkokenttämäisesti niin kuin näin joka suuntaan, että se on niin kuin itsemurha hyökätä sinne, mutta että se ei ole niin kuin ihan noin piidakko, että siihen pääsee 100 metrin päähän siihen. Siis toi on vaan huonosti puolustettua fobi, niin ei olla kannata puhua. Siis totta kai, siis kannattaisi taas muistaa se, että millä saadaan pelaajat tekemään miten halutaan, niin tehdään puolustettavasta kohteesta oikeasti hyvä puolustettava. Näinhän se on. Siis eihän niinku kukaan niinku hullu lähde puolustamaan tämmöisessä pelissä tuommoista kohdetta, että sä oot ensinnäkin alamäessä ja sulla on erittäin rajallinen määrä suojaa ylipäätään. Niin ja sun kaikki nuo bunkkerit on kiinni viidakossa, että siellä pääsee ihan hiipimällä viereen, ei siinä ole mitään järkeä. Ei, ja siis, niin kuin... se, että se pitäisi se hyökkäys niin kuin jollain ohjauksella kanavoida tietysti suunnasta, että se olisi siis mahdollista puolustaa. Että siitä pitäisi tietää, mistä se vihollinen tulee tasan tarttua ja että se vihollinen pitäisi tulla täydellä voimalla yhdessä suunnasta. Ja niin kuin tavallaan siis se, että niin... Mun mielestä pelejä kannattaisi tehtäviin lähteä, siis se on eri juttu, että jos sä jotenkin haluat tehdä ja välttämättä semmoiset tehtävät, että teidän pitteet saa poistua tukikohdasta, mutta silloin se tukikohdan pitää olla riittävän iso, koska tää on aivan liian pieni, että täältä ei saisi poistua. Näinpä juuri. Sä voit pakata, tai jos sä pakatat tuo olemaan, niin mä veikkaan, että siitä tulee palata, että paska tehtävä, koska vai ihan mahdoton puolustettava, ja niinhän toi on. Siis heti kun ne tietää, miltä toi näyttää tuo tukikohta, niin sinne voi ampua KK:lla ja raketeilla, minkä kerkeää ja puolustaa kuolee. Tässä nyt on vaan just se, että hyvin Bluepori sai kopin vihollisen kärjestä. Tässä on siellä hyvin voinut käydä vähän niin, että niinku livahdetaan jostain keskeltä viidakkoa. Jos me mennään tien vieressä, niin me ei kyllä livahdeta. Joo, se on totta. Tai hyvin toi on niinku... Jos meni Bluepori ei ole vielä tajunnut, että kaikki offorit tulee niinku koko komppania tuolta. Kun ne puolustaa tuon niinku eteläänkin vielä. Ei ne varmaan halua tehdä se uuden puolustuslinjan tonne, että näyttää siltä, että kyllä ne tietää, että kaikki tulee tuonne. Kyllä ne tietää, että sieltä tulee iso määrä joukkoa. Sen verran iso määrä joukkoa nähtiin ja sinä ennen sitä ekaa tulee yllätkö.
Helvetti. No, hauska tehtävä. Pakko sanoa, että näitä on päivä. Mäkelä alkoi masturboimaan tällä kuusen alla. Mitä se tekee tuolla? Runkkaa kuusen alla. No kato, se tahtoi selvitä tästä taistelusta. Mulla kävi vähän silleen, että mä en tiedä yhtä, että se vihosta tuli sille niitä reittejä pitkin, mitä me oltiin itse tulettu. Ja sitten mä tulin niinku sieltä ja en edes nähnyt näin vaan Mäkelä ja sitten tuli kuulokallu. Koko rampu jäi kuolemaksi. Oho! Sielläkin joku viisain jää verrattuna. Niitä kuten... Se oli Sinko. Vittu Sinko tappu meidät kaikki. Hei hemmetti, hyvä. Vittu siellä oli porukkaa, huhhuh. Siis Igor ja Kensei, meidän pitää vähän miettiä, että miten toi tulen avaus, että ei höpötetä turhaan siellä metrissä, vaan tulen avaus vaan johtajan aloitukset. Täällä vähän paha pureen oli sellaisessa paikassa, että se oli hyvin osunut Sinko. Tien päässä. Mikäs tää AI on täällä? Joku pelaaja on disconnectoa. No sain mä sen tämän yhden tapettua. No se riittää. No se... Ois niinku tollasista kun RPG 17 ottaa ne OG:t pois ja laittaa BG:llä vaan ampuu jalkaväkeen niin. Niin sitä paitsi jos tämä on joku Vietnamistaan perustuva tehtävä, niin ei tuota OG:a musta tässä voitto olemassa kaiken mitään tämmösiä niinkö perustuvaa. Älä voi realisti mitään. Älä tämmösiä voi heittää roskakoli. Niin, mutta kun se meinaa sitä, että RPG:llä ei voi tähän jalkaväkeen suurta vahinkoa, niin kuin sillä nyt voi, niin siinä on ihan vitu iso ero. Tuolla on tämä ratio on jo semmoinen, että... Siellä on GP25-osiakin. Ja... Kyllä tätä saa paljon raakempi hyökkäjä etukillä mun mielestä, mutta... Ottaa OG:t pois, GP25-oset pois, isompi jalkaväki ylivoima hyökkäjälle ja granaatiin. Pistolit kouraan kaikki. Ei mitään granaatia tarvitse, vaan isompi tulivoima ja sillä se. Koska siis... No, onko täällä puolustajalla... Kyllä tää hyökkäjä vie tämän tuolla omalla joukolla. Ei, puolustajalla on 7-6-2 konekivääreitä ja kaikkea tommoista. Puolustajallahan on... Meininki. Puolustajalla on hirveen... Tää on hyvä ylivoima vieläkin, että mä en sen vie. Puolustajalle sääntö, että ei saa liikkua fopista pois ja vastustajalla. Tai hyökkäjälle. Ei se, siis mortari. Se on ihan typerä idea, että sun pitää et saa... Ja mä tykkäsin tuon ahterin idean, eli kyllä hyvä. Ei saa liikkua popista, juju ja mortari. Kyllä. Ei ihan oikeesti, jos te haluutte, että... Juju se mortari. Tehkää sit tukikohdasta puolustettava. Niinhän se pitäis ollakin, jos sitä kritisoidaan, että no toimi niin kuin ne toimi, vaan sitä, että tää skenaarion niin kuin rajat on vähän mitä on. Niin, no siis, mutta älä... Tai että hirveän iso osa näistä skenaarioista on tämmöisiä, että näistä tulee aina tämmöisiä kohtaamistaistelut, koska se ainoa fiksu tapa puolustaa on se, että sä otat vaan aikaisin viholliseen siis kontaktia ihan... ja vetäydyt pikkuhiljaa hei. Siitä. Se on ihan Suomen armeijan kyllä ohjekirjasta. No niin on, niin on, mutta se on vaan se, että kaikki tehtävät on ihan Suomen puolustusvoimia. Mutta jos tuon äskeisen kohtaamisenkin niin suurimmalta osin voitti yksi ammus, niin kuin OK, Seska, V, Frack. Niin RPG-seskasta ammuttuna, onko se sitten hyvä? Ei no, siinä ole mitään mutta järkeä. Äskenkin kaksi jätkää kuoli yhteen, ryhmänjohtaja ja tunnustelija kuoli yhteen 203 ammukseen. Ihan yhtä lailla, jos on tiiviisti, niin siinä niihin räjähteisiin kuoli. Neljä lähti hengistä sitä. Niin se pakko olla tiiviisti, koska uusi STHD. Granaatti ja kivergranaatti. Otsi, se tunnustelija on vähän huono sana, kun sä olet melkein viimeinen. Vittu, kun te lähditte kaikki rynnätöimään siinä vaiheessa, kun no, kun oli käsky. Ja vittu, käsky ei tullut minulle asti. No, mä huusin kovaa, että uraa. Myöhemmin rupenut tähtäille sieltä puun takaa, niin sä olisit kattonut ihan eri suuntaan. No, mutta mä sain niitä yhden jätkän, mä voitin oman pelini. Mä sain teiltä kaksi jätkää, mä voitin oman pelini. Tuli hyvä, kun tuntematon puhu radioon, ja se yhtäkkiä kun loppui se puhe ja räjähti. Ja mä et, no. Tää lähtee se radio hakemaan. Seuraava tuli minua jalakkoihin tosiaan lähettyä. Teitte vaarantavan virheen. Niin, käänny ympäri 180 astetta. Ei vittu, meidän ryhmä on kokonaan tuhottu jo. Mutta... Korp Mäkelällä on kans ihan hyvä spotti tällä hetkellä. Jos Tope ja Andy on liittynyt tohon... Kyllä, ne liittyy kolmosen, kun ne liittyy. Mä tykkään Andyn tapoista. Joo, se tappoi minut. Tuo saapuu omia vai? Se tappoi minut. Kato, kun mä olin tajuttomainen ja mulla oli se radio ja vaikka mitään korjasi. Aa joo, kun ei oo medikkejä.
Andy ja Stopper-ryhmän toi AI-nimi. Minä tykkään Mäkelän taktiikasta ja Mäkelän sijoittumisesta. Realismi ja autenttisuuteen vielä tuli mieleen, että jos sä meinaat tehdä tehtävän täysin sidonnaiseksi johonkin oikeaan tapahtumaan, niin oli mukavaa, että se olisi autenttinen. Joo, se pitäisi olla toisinpäin, että jenkit käy selvittelemään jotain kongien asekätköä ja sitten se loppuu siihen, että jenkit ammutaan. Siis niin, kotti, kun meillä on semmoisia tehtäviä jo. Siis vaihtelua. Ei niin, kaikki ole samanlaisia, että ei, pitää mutta, olla tämmöisiäkin. Sitten jokainen oma elämänsä melki ipso pois huutaa siellä Broker Arrowta. No niin, mutta voidaan pelata semmoinen tehtävä seuraavaksi, että Vietkongi hyökkää. Vietkongi hyökkää no, ei rinteellä olevalle tuliasemalle. Jaa Tanoa uudestaan, okei. Okay. Lisää Tanoa. Katsotaan Tanoa loppuun asti. Niin poltetaan se saman tien ja seuraavan kerran, kun joku ehdottaa Tanoa, niin tulee... Tanoa on niin, viime aikoina pelattu niin paljon. Ei, nimenomaan, siis on ollut fiksu, että sitä ei pelattu. Oi oi, Jay, vaan siinä näkellä vihosen takana. Oi vittu. Aika fiksu lääkintämies, mutta nyt muuten saa sitä. Ai ai, mieni. Oli vähän hassuja ominaisuuksia. Muuten jenkellä löytyy HEDP-granaatteja, panssaritorjuntagranaatteja. Toimi onneksi ihan hyvin. No ne toimii huonommin kuin HEDP, mutta joo, toimii. Tai tuon vaan palautetun, että jos täysin tarkoituksella HEDP, niin kannattaa ehkä vaihtaa. Meillä oli myös valo. Ei, mutta kyllähän tässä nytkin, jos olisi ollut puolustajilla vielä se Rekon ryhmä, niin sehän olisi aloittanut puolet hyökkääjistä. Ja kolme hengen ryhmä. Niin. No, mutta harvoin siis näkee tämmösiä Mäkelän toimintaa. Mäkelän pisteet. Pisteet kotiin, mä en enää yhtä pelaa. Vaihda. Menikähän vittuun tää Mäkelä on juoksemassa. Mihinkä? Mitä? Omien. Kiertää vihollisia ja menee omien linjan taas. Hei, eikä lähde deitsoon. Mun mielestä aika hauskaa, kun äijä ei juokse suoraan vihollisiin päin yksin, niin se on outoa meidän... Joo, ihan, että olisi pitänyt kyllä mennä mieluummin frägäänä sieltä selästä. Ei, niin, vaan siis aivan. Mä ajattelin sitä, että missä se on ollut, kun se on nyt tuolla. Se on, oli ihan se... etulinjassa taistelemassa ja päätti ottaa irti sieltä, kun oli ainoa selville. Aivan, okei. Okay. Se selittää vähän tätä asiaa. Vihollinen käveli siis sen ylitte, tai sen vihollinen. Offorin käveli ylitte. Niin. Sitä mä vaan nimenomaan join takaa, että mistä helvetistä se on juossut tuonne, että mikä se alkuperäinen tilanne on ollut. Siellä se on vähän juoksentelemassa. Ei ole ase pystyssäkin, ai, ei kun onko, ei. Ei joo. Rinkoa turhaa kyllä kautta. No niin, nyt Offerin ryhmä lähestyy Bluffin asemaan. Mutta taas kerran niin, että mitä noin muut tekee. Vihreätä maalia pitäisi olla jenkkisotilalla. Ja kongilla kans. Ei muuten ihan hyvä lisäys rykeltä laittaa tähän tosi... Oi, piirtoetäisyys. Joo. Täällä kun ei 500 kauemmaksi nää jos kävelee. On muuten aika... Porukka yleensä unohtaa no laittaa sitä webdistance alaspäin, kutta sitä ei tarvinnut. Tossa on muuten ihan vitun siisti puolustuskohta Jarpin. Jarppens, missä on Jarppi? On tuolla vasemmalla puolella tietä, kun katsoo tonne Offoriin päin. Bluefori vai Offori? Bluefori, A1. No, Jarppens. Niin on toi. Näyttää aika siisti. Siihen meni todella. Kärkimies kuulla. Nyt toi Offori, mä oon vain vitun lähellä noita Bluefaria. Barko on tässä ihan niinku... Hei, joku velho nyt kertoo, miten noi saa noin merkit näkyviin, kun siinä on liian kikkaa. Ai joo. Ainoa, mitä on pöytänyt, on ottaa joku äijän suoraan seuraavaksi, ja kentä voi enää... ...aika pahaa. Mitkä on nimet? Vaan mitkä merkit? Sitten kamera on punaiset ja vittu. Torvet
Siinä oli joku vitun kikka. Piti klikkailla jotain ja... Avaatpa muuten amerikkalaiset kentä näitä fobiensa paskan paikkaa. Kyllä. No, onko se uusi juttu? Niinku melkein mäen pohjassa. Ai niinku joskus britit teki aikoinaan Afganistanissa. Ai, jenkit on joskus tainnut niin Vietnamissa, ei ihme mitään. Tää on hyvä, kun tää on nyt tää matsi semmonen, että kongit on jenkkiä ja jenkit on kongeja. Niitä pelataan just tonniltaan. Kyllä. Niinku historiallisesti menis, mutta ei se mitään paljon näin päin. Se on hyvä semmonen long range patrolleja laittaa tonne. Eiköhän siellä on näinkin päin käynyt taistelut. Se olisi hyvä, jos olisi semmoinen tehtävä, missä olisi kaksi LRP:tä ja sitten helvetinmoinen kasa näitä helikoptereita ja lentokoneita ja napalmia ja sitten ne pommittaisi kaiken paskaksi. Niitä mietitty napalmia sitä, että varsinkin. Että ne larppiryhmät laitettaisiin sinne ympäri ämpäri kenttää ja sitten niille olisi valmiiksi suunnitelma, että on kävelette tuohon, tuosta tuonne ja tuonne tuonne ja sitten sanottaisiin vaan viholliselle, että partioitte vaikka 8 hengen ryhmissä täällä, teidän pitää mennä tuosta tuonne, niin ennemmin tai myöhemmin ne tulisi tapaamaan toisiaan. Ai katso tunnin verran metsää ja sen jälkeen kuole väitykseen. Kyllä. Voi veljet, olen vähän haluppaita näitä tehtäviä. Tiedätkö mikä muuten nyt tuli mieleen, että mitä puuttuu? Ei istua. Nyt olisi ihan vitun siisti, kun olisi Akre. Kuulis Pektassa, miten näin puhuu. Ai, hienoja radio-ominaisuuksia, joita kukaan ei halua. Akressa on hyvä, kun siinä on miljoona valikkoa, josta niin kuin 80% on vaan autenttisuuden takia, että ne ei oikeasti toimi, niillä on mitään funktiota. Mutta mua ihmetyttää, mitä vitun väliä siellä on sellainen valikko, että jos niitä ei tarvitse käyttää, niillä ei ole mitään väliä, vaikka ne on siellä. Joo, mutta niistä on kiva itkeä kuitenkin. Kyllähän nyt hankaloittaa sitä. Se, että ne käyttää resursseja on semmoiseen turhaan paskaan. No joo, mutta mä... Ja nehän nyt siihen tuli se iso päivitys taas. Katsotaan onko vähän mitä on. Onko se silleen, että se ei riipu siitä, että missä järjestyksessä poimit radiot, että mitä radio käyttää mitäkin näyttää? Ei, kun sehän on aina ollut se järjestys, missä ne on sun inventorissa. Voi vittu. Se on todella hyvä. On todella paska. Ihan vitu hyvä. Mun mielestä on ihan vaan tietynlaiseen radioon niin vakio näppäin, eikä tarvi ihmetellä, että mihin järjestykseen niitä. Miten, voiko te järjestystä vaihtaa sekä, kun sä oot poiminut? No joo, se on siinä järjestyksessä, missä ne on sun inventorissa. Niin, eli kun sä oot poiminut sieltä 3 radiota, niin voitko sä vaihtaa niiden järjestystä siellä? Siinä järjestyksessä, missä ne on sun inventorissa. Sä voit heittää niitä radioita siis niin, metsään niin, ja hakee sen kautta uudestaan. Niin kauan, että sä saat sen henkilökohtaisen radion, vaikka 1.8 ja sitten vielä tuon 1.17. Mä voin olla vaikka siellä ne 3 radioa. Eka on se sun puvussa se lyhyt radio, se on ensimmäinen, sä voit heittää sen sinne reppuun viimeiseksi, se on se viimeinen. Mutta eikö semmonen olisi hyvä, missä olisi nämä kaikki salaukset ja sitten vihollisella olisi jammereita ja tällaista. Joo, se olisi kiva, joo. Sitten radioamatiorit sotis keskenään siellä sitten. Joo, vittu, rypistyneeltä paperilla puhutaan salauskoodeja ja vaihtaa niitä näkymään. Tyynemeren sotaa ratkia siihen, että AL vesipulassa. Sitten olisi vielä niinku kaapeli, niin ei kuulisi vihollisen, mitä se puhuu, tai ymmärtää. Siis elektroninen sodankäynti, arvo. No miettikää nyt... Tärkeä ominaisuus. Tai miettikää Tyynemeren modi, jossa olisi navaajat. Kyllä pitää puhua sillä kielellä, tai muuten se ei ota mikistä yhtään mitään. Mieti Tyynemeren modi, missä olisi lentotukialukset ja taistelulaivat. Kyllä, jenkit ottaisi helvetistä lentokoneet, kävisi pommittaa tai saaren paskaksi. Sen jälkeen kahden päivän päästä sieltä meriaikaväkin olisi maihin. Ja ne saisi siltikin väärin tultavasti. Ja sillä olisi nälkää. Ei ne ole kuollut siis nälkää. Japskit istuisi tunneleissa ja puskien alle ja kuopissa ja sitten ne tulisi ulos sieltä ja ampuisi jenkit kuoliaksi. Japskit istuisi siellä kuopon pohjalla, söisi riisiä sen 2 päivää ja sitten tekisi sellaisia hulluja rynnäkkejä. Mä suosittelen lukemaan kuvaukset Okinawa ja Iwo Jiman taisteluista, että miten siellä oikein. Siis Iwo Jimassa sen saaren komentaja itse oli sissisodassa mukana vielä sen jälkeen, kun se muuten oli parannetaan saatana luolia sinne saatana vulkaaniseen kiveen. Ja jenkit oli varsinaisesti voittanut ne
tavallaan se rintama ja puolustusasemat, niin se saaren komentaja henkilökohtaisesti se tilanne kanssa jatkoi siellä sissisotaan siellä puskissa. Mä tykkään tosta. Mä henkilökohtaisesti tuun johtamaan tilannetta siellä. Mitäs tota Skotsi on mieltä tästä Korean? Armaan granaat. Nyt kun ollaan jalppi. Ai ihan patsaa. Nyt kun ollaan jalppi, mitä minä sanoin. Sanoin, että nyt kun ollaan jalppi. Joo, siinä kun just loppui lipastoa, tuli tuosta beto. Eikö se varmaan ei niin, sitä tappanut sun. No niin, mutta siis kun se juos tuohon eteen, niin kato loppui lipastoa. Kui vittu minä kaikki otettu. Voi perse. En päässyt sitten spektalottiin, mutta ei haittaa. Ai miten meinaat nyt? Tää on väsy. Tähän vittu ihan mitä vittu. No ok. Ei sitten. Äijät Marvon, voi vittu, kun ei päästä näin spektoon. No. Ei voi mitään.
No niin, semmonen tehtävä. 5 minuuttia debriefiä, eikä niille, jotka jatkaa. Armini kiittää ja luovuttaa nyt tän tässä vaiheessa. Ei jäänyt tarinoita lapsille. Täp. Eipä jäänyt tarinoita lapsille. Omasta pelistä. No ei, ei jäänyt joo. Harmittaa, että Genseerikko oli enemmän aika pakkaa. Tuntumaton, jatkaaksä? Joo joo, lähes nyt vittu. Aiko se jatkaa adminia vai? Joo joo, ota nyt adminit itseltä pois. Okei. Okay. Aina yhtä päivänsä. Mut ei siinä, kiitos peleistä. Kiitän. Tuntematon. Kerro. On tie. Kyllä. Alko voit ottaa adminit. Mä otin jo. Jaa, paljonhan tänne jää. Andy pelaaminen. Ei, pitää lähteä varmaan nukkuun, saatana. 2 tuntia nukuin viime yön. Siinä on ihan tunti liikaa.
Eihän taitaa olla sillä tavalla, että mä joudun lopettelemaan kyllä sitä pelaamista. Kiitos vaan striimiläisille katsellaan ensi lauantaina. Morjens.